Vuosi 2024 jää historiaan yhtenä kuivimmista Suomen Lapissa. Metsäpalot roihusivat Inarijärvellä ja kuivuus vain paheni kesän edetessä. Lähdimme matkaan elokuun lopulla ja aikaa meillä oli varattu 25 päivää. Ruokatynnyrimme oli sullottu täyteen retkimuonaa, koska halusimme olla omavaraisia retken alusta loppuun. Itselleni näin pitkä reissu oli uusi kokemus, mutta ystävälleni Martin Trahanille se oli vain yksi retki muiden joukossa. Martin on melonut muun muassa Kanadan ja USA:n halki sekä myös Jukonjoen päästä päähän. Suunnitelmamme oli meloa ensin Lemmenjoki ylös vastavirtaan ja takaisin alas. Tämän jälkeen vastassamme olisi Juutuanjoen haastavat kosket, Inarijärven sokkeloinen saaristo, kivinen Vätsärin erämaa, jyvät akanoista erottava Routasenkuru ja lopuksi Munkelvajoki, joka on tunnettu vesiputouksistaan. Retken päättäisi merimelonta aina Kirkkoniemeen asti. Tällä reissulla todistimme myös vuodenajan vaihtumisen. Näimme ruskan kauniit värit ja teepaitamme vaihtuivat toppatakkeihin. Kuulaat aamut sumuisella joella jättivät pysyvän muiston mieliimme. Tervetuloa mukaan! Starttasimme matkaan Lemmenjoen Jurkulahden leirintäalueelta, jonne saavuimme edellisenä iltana. Kovan tuulen vuoksi jäimme kuitenkin vielä yhdeksi yöksi hiomaan viimeisiä suunnitelmiamme. Suuret kiitokset Exvander ja Ivalon erätaksi, kun huolehditte meidän logistiikasta. Laitettiin kuivapuvut päälle, kun näyttää vähän siltä, että saattaisi alkaa satamaan. Niin ihan sen takia. Ja myöskin sitten tuossa on tuo Härkäkoski seuraavana, mikä pitää todennäköisesti taluttaa kanoottiin. Niin paljon mukavampi mennä kuivapuvun kanssa, kun ei tarvitse kastella jalkoja ja tolleen. Toinen ylityspaikka, eli Härkäkosken kohdaltakin pääsee näköjään joen yli, jos haluaa mennä repun kanssa. Tai rinkan kanssa. Vesiputous pitäisi olla tässä Ravadaskengässä. Me ollaan menossa sinne katsoa tietenkin. Olen käynyt siellä joskus 30 vuotta sitten vaelluksella, mutta en ole koskaan melannut tosiaan täällä Lemmenjoella.
this is perfect. After a rough day of rapids and going upstream. How many kilometers did we do today? I think I have to check it on my phone, but it was Yeah. something like 20, 24, 25. Not bad day for upstream travel, so we could easily double that tomorrow. Yeah. I mean, we were also facing a headwind. Oh. Huomenta vaan. Kello on 7.30 ja vaikka edellään syyskuun alkuun ja elokuun loppuun, niin aurinko silti alkaa paistamaan tossa. Tai nousee. Niin, en tiedä, joskus 5 aikaa tai muuta, niin on valosaa vielä täällä pohjoisessa, kun valoa riittää pitkälle iltaa ja sit se tosiaan niin nousee tossa aikaisin aamulla. It's actually fucking great. Yeah, it is Vitun Iva Kavi. Such a beautiful morning. Yeah. I thought we would be freezing this morning. Yeah, but So far, so good. it was a little bit cold, but I felt that the sun came Yeah. behind the hill, so it started to immediately heat up. So. Matka jatkuu taas ja aika kaunis päivä tulikin. Ihan pelkällä teepaidalla pystyy melomaan ja silti aika lämmin. Eilen oli pitkät kalsarit jalassa ja kuivapukukin loppupäivästä ja se oli jopa vähän viileä senkin kanssa. Niin kiva lähteä melomaan tällaisella kunnon kesäkelillä. Ihan sika hauskaa. Tänään varmaan tulee kilometrejä, koska mennään alavirtaan ja kaikki ne kosket, mitkä eilen talotettiin, niin lasketaan tänne. And draw. This is nice practice before the Juutuanjoki. Just for the communication and things like that. Scenery is nice. Yeah, it looks beautiful. The sun is shining, it's warm. It doesn't feel being in the Arctic Circle. It feels being in Florida. Draw. Huvikseen tähän Searit Nivalle, missä on jonkunnäköinen tupa, aika uuden näköisiä rakennuksia, itse asiassa tämmöistä vaaleita puuta, niin pysähdyttiin tähän vaan vessaan. Käytetään nyt tilaisuus hyväksi. Sillä, että me näytän teille nämä mestat, jos jotakuta kiinnostaa. Me jatketaan tästä kohta matkaa, mutta mennään tänne sisään. Tää on käsittääkseni jonkunnäköinen tulistelutupa. Ei varsinainen niin kuin autiotupa. What do you think? It's amazing. Looks good.
puolukoita aika paljon kyllä täällä. It's delicious. Fresh, and it's full of vitamins. I'm gonna paddle stronger, faster this afternoon. How is it called? Puolukka. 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 Berries were good. Yeah, this is good. And Eddie out to the left, right side. Joku saattaa ihmetellä ja kyselläkin kommenteissa, että minkä verran mulla on esimerkiksi vaatteet mukana, kun mä oon 25 päivää reissussa. Niin en nyt kaikki ala luettelemaan, mutta kalsareita mulla on 3 kappaleet, sukkia mulla on 3 kappaletta, teepaitoja 2 kappaletta ja ne on kaikki Merinoa. Sen takia, koska mä oon testannut ja vertaillut puuvillaa ja keinokuituihin, niin ne kuivuu tässä, kun mä kohta ripustan ne pyykkinärulle, niin ne on tässä tuulessa, niin laitan tähän roikkuun, niin ne on aamulla kuivat. Thanks. Looks good. That's good. Cheese and pesto they are good together. I'm not sure about It's delicious. Yeah, it's really good. My God, it's good. Me laitetaan täällä pillit pussiin kello 9 ja valmistaudutaan huomiseen päivään. Todennäköisesti mennään Juutuajoelle ja siellä ehkä ensimmäiset kosket lasketaan ja sitten mahdollisesti jäädään sinne yöksi ihan vaan sen takia, että sinne voisi jäädä yöksi. Mä oon kuullut, että siellä on hienoja leiripaikkoja tai sitten painellaan Inariin asti ja sitten Inarijärvelle. En ole ihan vielä, tai ei olla vielä ihan päätetty, että miten tehdään, että mikä on huominen aikataulu. Tässä mennään päivä kerrallaan joka tapauksessa ja pyritään kuitenkin menemään ihan kunnollinen päivämatka joka päivä, että saadaan sitten päästään tavoitteeseen, mutta katsotaan mikä huomisen päivän osalta, että jos näyttää siltä, että se on tosi hieno paikka. Mä en ole itse asiassa melon ikinä Juutuajokeen, niin mä en edes tiedä, mutta mahdollisesti jäädään sitten maisemien takia sinne yhdeksi, mutta muussa tapauksessa painellaan se joki siitä läpi ja Inarijärvelle ja sitten mennään sinne jonnekin saareen yöksi, mutta ei tässä sen kummempaa. Me nähdään taas aamulla ja matka jatkuu taas huomenna.
Meillä on aamutoimet tässä tehty. Syötiin aamupalaa ja laitettiin teltat kasaan ja kamat kasaan ja laitetaan pikkuhiljaa kuivapukua päälle ja lähdetään melomaan. Se on jonkun verran tuulee nyt tänään, mutta me ollaan menossa tonne tän järvilaajentuman jälkeen tulee semmonen 11 kilometrin pätkä semmoista kapeata jokea ja sitten tulee Paatarijärvi sen jälkeen sitten. Ennen kuin päästään Juutuajoelle, niin ollaan melottu 30 kilometriä, eli todennäköisesti siinä on meidän tämän päivän matka. Täällä on kyllä aika nätit maisemat täällä, kuten kuvasta näkyy, niin mennään tällaisten nättien hiekkapenkereiden välissä täällä ja uskomattoman näköisiä leiripaikkoja. Tossakin oli äsken yksi laavu, tai ei laavu, mutta tulipaikka ja sellainen, ei pysähdytty siinä äsken, mutta kuitenkin. Tää pätkä ennen Paataria on kyllä tosi hienon näköistä. Hienon näköistä, ihan mun suosikki oikeastaan tällä Lemmenjoella. Tässä on hieno tämmönen hiekkainen alue tässä Lemmenjoen suulla ja sit mistä alkaa tää Paatarijärvi, niin täällä on aikamoisia eläimen jälkiä ja yksi mitä mä ihmettelin on tämmönen mä en oo mikään silleen, vaikka tykkään lintuja kiikarilla tihrustaa, niin aika outo tämmönen, mä en tiedä mikä tää on. Eli aika iso jälki. Tultiin tähän Paatarin loppupäähän, mistä alkaa sitten seuraava joki. 25 kilsaa melottu tänään ja kello on about 2. Nyt pysähdyttiin lounaalle hetkeksi vaan tähän lähin taloon itse asiassa kohtalaisen lähellä, mutta ollaan nopeita ja jatketaan matkaa. Tehdään pelkästään lounas ja vähän suunnitellaan mihin tänään mennään. Are you tired? No, I'm good. I mean, not sleeping well last night. No, I know it's okay.
Kuvan laatu ei varmaan enää päätä huimaan näin pimeässä, mutta paistettiin tuossa makkarat rannalla. Illalla oli ihan mukavaa istuskella siihen hetkeen. Sitten alkoikin satamaan ja mentiin telttaan. Ja mä oon vähän niin kuin toimistohommissa tässä, kuten silmälaseista näkee, niin lukulasit on päässä. Mä voin esitellä mun tämän systeemin teille, joita kiinnostaa. Kun mä näin pitkällä retkellä, niin tarvii aika paljon olla kuitenkin menee aika paljon tulee videoklippejä, niin mulla on tämmönen systeemi, missä mä pystyn kännykän kautta siirtämään muistikorteilta videotiedostoja tämmöiselle ulkoiselle kovalevylle. Mulla on itse asiassa 2 näitä. Toinen on niinku ihan vaan toimii backupina ja sitten nämä on 2 terasia levyjä ja sitten mä pystyn, tossa on muistikortin lukija tuolla ja sitten menee kännykän kautta tonne kovalevylle, niin saan varmuuskopiot tehty ja sitten myöskin ihan muistikortteja tyhjentää, koska mä teen nämä hommat tästä loppuun ja menen nukkumaan ja sitten nähdään taas huomenna aamulla, kun lähdetään melomaan. Hyvää yötä. Herättiin aika sumuseen, mutta tosi kauniiseen aamuun. Satanut koko yö ja myöskin illalla nukkumaan mennessä satoa. Eli useampi tunti satanut putkeen, mutta ei mitenkään kaatamalla, vaan jonkun verran. Tietysti tekee hyvää sitten, että saadaan vähän enemmän vettä tonne reissun loppupuolelle silloin, kun siellä vettä tarvitaan vähän enemmän, kuin on niin kuivat olosuhteet ollut. Niin. En yhtään pistä pahaksi, vaikka vähän sateleekin, mutta seuraavat päivät näyttää itse asiassa olevan aika hyviä. Huomenna on vielä pilvistä niin kuin tänään ja sitten sen jälkeen niin on aika aurinkoistakin ja suht lämmintä ja ei tuule juuri ollenkaan. Ainakin tällä hetkellä näyttää siltä. Niin saadaan aika hyvät olosuhteet tuonne Inarille, mikä on hyvä asia. Mä luulen, että me ensin tässä pistetään aamupalat ja sitten vasta puretaan teltat, koska on vähän semmoinen fiilis, että jos alkaa taas uudestaan sataa, niin saadaan sitten kamat silleen kuivana ja pystytään vielä käymään teltassa tarvittaessa ja tälleen. Have you been hungry? No. On this trip? I think my food is, I measured everything just fine. Yeah. I have just enough calories. No, I'm okay. Matka jatkuu. Meitä molempia vähän jännittää toi Juutuajoki ja sen kosket, koska ne on jotain 2+ luokkaa ja sitten tietenkin Jänisjoki on vielä enemmän. Ei ole koskaan melottu 2 koskia ja sitten mä en ole koskaan melonnut muuta kuin yksin. Niin tavallaan se yhteispeli on niin aika tärkeä juttu siinä hommassa. Paddle hard! Okay, then draw from right side.
Good. Good, good. And we draw more, draw more. Not too much. Change the side. Change the side to the left, yep. Take the left side. Take the left side. Yeah, thanks. Yeah, good. Back paddle a little. Yeah. Good. Draw, draw, draw. Well done. Amazing line until. That was cool. That was fun. Tultiin Ritakoskelle ja käydään skauttaamassa, katsomassa miltä se näyttää. Ja näyttää tosi kiviseltä tähän mennessä. Käydään katsomassa mikä on tilanne. Kosken oikealla puolella tällainen vähän niinku helpompi reitti. Me päätettiin mennä sitä, koska toi itse koski näyttää aika pahalta. Täällä on niin vähän vettä, että tuossa keskellä koskee ihan sellainen vaan seinä edessä. Ja niin tehdäänpä näin tällä kertaa, että mennään helpompaan reittiin, niin päästään jatkaa matkaa. Tää nyt ei ole mikään tarkoitus olla mikään sankaritarina siinä mielessä. Meillä on vielä kuitenkin satoja kilometrejä edessä, voi sanoa, niin se on hölmöyttä ottaa turhia riskejä tässä vaiheessa. I don't see the one over there, so on the right there is boulders. Yeah, what do you want to do? I think it's better if we keep going. Let's go there. Okay, we are on the boulder now. I don't know. Let's Paddle hard. forward, forward. Perhaps we don't run this. It was intense. I think there's no lines, there is only boulders everywhere. Even there. Yeah. We're full of the rocks everywhere. Yeah, it's quite hard to decide where to go because Yeah. I see rocks There everywhere. is just like some water above it. Yeah. them, so- Päätettiin just mennään tuolla Haapakoskenkin ohi, ei kannata laskea, se on ihan täynnä kiviä. Ei sinänsä niinku... Voisi sitä yrittää, että ei ole vaarallisen näköinen, kun virtaus on niin pieni, mutta sitten taas toisaalta kun se näyttää siltä, että me ollaan siellä saman tien poikittain, niin turha sitä on lähteä yrittämään. Me vaihdetaan puolta ja liinataan tämäkin koski. Ja tuossa oli äsken kalamies, joka sanoi, että se on asunut 53 vuotta täällä. Ja hänen mukaan sen 50 vuoden aikana joki on ollut
näin matala ainoastaan yhden kerran. Et nythän on ihan poikkeukselliset olosuhteet täällä pohjoisessa. Tultiin Jäniskoskelle ja tästä kyllä tiedetään heti, että ei lasketa sitä, koska se on aika hullu. Avokanootilla ainakin tällaisessa veden korkeudessa, niin tuossa kalamieskin sanoi, että älkää missään tapauksessa menkö sinne. Ensimmäinen keikka tavaroit vietiin ja nyt noustaan takaisin joen pohjasta aika jyrkkä rinne tässä. Kohtalaisen pitkä kantamatka, täytyy sanoa, olla aika rankkaa. Toivotaan, että saadaan 2 kertaa kaikki tuotu. Laitettiin itse asiassa teltat pystyy tähän Jäniskoskelle akselin laavulle. Jäädään tähän yöksi. Huomenna mennään Inarin kautta sitten tai Inarin kylän läpi, melotaan tuo Juutuanjoki ja sitten mennään Inarijärvelle ja sitten on luvattu aurinkoista keliä tuohon alkuviikkoon, eli saadaan olla aika hyvässä säässä ja sitten tuulettomassa säässä, niin muuttuu hetkeksi vähän helpommaksi tämä homma. Mä veikkaan, että viikko pyöritään tuo Inarilla ja sitten sen jälkeen sinne Vätsäriin sitten siellä sitten tuleekin haastetta varmaan senkin edestä. Fjällrävenin kephousut on meikäläisen luottovaruste, jota käytän retkeilyssä ja melomisessa, mutta aika usein nämä on mulla jalassa myös vapaa-ajalla. Stretchkankaan ansiosta nämä on maailman mukavimmat päällä, mutta kuluvissa kohdissa on käytetty Fjällrävenin omaa kestävää G1000-kangasta. Nykyään näitäkin myydään eri lahjepituuksilla, joten jos olet kuten minä eli lyhytjalkainen mörökölli, enää sun ei tarvitse lyhentää housuja niin, että polvivahvikkeet on nilkoissa. Partioitosta näitä löytyy jokaisessa koossa ja myös värissä ja naisille on myös omat versionsa erilaisille vartalotyypeille. Joten jos olet täydellisen istuvia retkeilyhousuja vailla, käy tsekkaamassa partioaitan valikoima. Ollaan nähty ihmisiä joka päivä, eli ei ole silleen ollut mitenkään erämaista. Ja aika hauskaa on ollut jutella monienkin kanssa. Moni on tunnistanut meidät niin kuin Martinin kanssa Instagramista. Ja sitten tuossa kävi tänään äsken semmoinen norjalainen heppu, jonka kanssa pitkään puhuttiin. Ja terveisiä vaan sinne. Arctic Sea Kajakker löytyy Instagramista. Ja sitten puhuinko mä tuossa laavulla on yksi semmoinen aasialainen kaveri, joka oli pyöräillyt tuolta Istanbulista Nordkappiin ja nyt lähtenyt tiputtelemaan sitten takaisinpäin, niin aikamoista reissua sielläkin heitellään. Joo, ei tässä mitään sen kummempia. Nukkumaan taas ja keräämään voimia huomista varten ja huomenna jatkuu hommat ja pysykää mukana, niin nähdään aamulla. Moikka! Saatiin kamat kanottiin ja nyt lähdetään jatkaa matkaa Juutuanjokeen. Pari koskee vielä ja sitten se loppukoski, jonka nimi taisi olla Alakoski. Mennään se mitä todennäköisemmin kävellen. Täällä on niin vähän vettä, kuten olette kuulleet aiemminkin. Mutta ei valiteta. Ihan mukavaa. Säät on ollut meidän puolella. Täällä on ollut kuitenkin aika lämmin ja lämpimät yötkin. Kun katsoo kalenteria ja sitten ei ole paljon satanut, niin ollaan saatu mennä hyvässä kelissä.
Draw. Good. Oh fuck! Woo! Good. Drop. Oh, that was fun. Yeah. Your line was perfect. Yeah, I don't know. I missed. It was good. It was not easy to see. Draw a little bit. Draw. Draw more. Then, yeah, cross. Nice. Good. Yeah, probably 80 out to the shore. Saavuttiin Inarille ja kalastusluvat on voimassa nyt, että otettiin Martinillekin viikon kalastuslupa tähän Inarille. Tuntuu aika rentouttavalta ton jokihomman jälkeen tulla tänne järvelle, kun ei enää tarvitse kanniskella kamoja ja sitten toisaalta niin tuntuu, että aika leuto tuuli ja hyvä meininki. Tässä me aloitetaan vielä pari tuntia ja katsotaan joku saari, mihin mennään. Yöksi laitetaan leiri pystyyn ja kokkaillaan ja tolleen. Löydettiin kiva leiripaikka tästä Nopaniemestä 7 kilometrin päässä tuosta Inarin keskustasta. Laitetaan tähän teltat pystyyn ja silviisiin. Teltta oli itse asiassa parin viime yön jäljiltä aika märkä, niin mä laitan sen tuossa pystyyn ja sitten kuitenkin pistin ton mikä toi, kun mä oon puhunut englantia tässä viime päivät, rainfly, eli siis ton sanokaa nyt, mikä toi on toi päällisosa, kala hyppäsi tuo. Mut laitoin sen tuonne roikkuun, se oli ihan läpimärkä ja sitten pistin teltan pystyyn ja tuohon vähän tuulettumaan ja sitten sain vinkki vaan, että tiskirätti, niin silloin on hyvä putsata, tai siis kuivata tuo ulkoteltta aina aamuisin ja ennen kuin pakkaa teltan, mutta siitä huolimatta, että mä tein sen, niin oli aivan märkä ja sitten se oli kostuttanut myöskin tuon sisätelta, että se oli tuo lattiakin ihan märkä, niin joutui sitäkin vähän kuivailemaan. Mutta mä tykkään tuosta MSR-teltasta aika paljon niin kuin muuten, mutta se on kevyt ja näppärä, mutta sitten jotenkin se, että se ulkoteltta on erillinen ja täytyy laittaa sitten, pystyttää ensin sisäteltta ja sitten vasta ulkoteltta, niin ei ole kauhean näppärä. Kävin äsken uimassa, niin mä laitan tästä parraminttia. Hyvin toimii peilinä toi kamera. Käytän kyllä itse kotonakin tätä Dick Johnsonin partaöljyä, snake oilia. Näitä on eri tuoksuisia. Okei, myönnetään. En kovin usein ota eräretkelle mukaan, mutta näyttää hyvältä, kun mennään tuohon yhdessä tonne nuotiolle. Ja fish again. Yeah. This is another option is to put it like this, but okay. Probably not that safe. How do you like it? Yeah. Well. It's always good.
Nyt lähdettiin liikkeelle ja lähdetään tästä meloskelemaan tonne periaatteessa etelän suuntaan, mutta tehdään koukku tuolta Ukonsaaren kautta, joka on vanha saamelaisten uhripaikka. Siellä on sellainen luola, mihin me ei tietenkään mennä, koska sinne ei saa mennä, mutta siellä on ollut aikoinaan arkeologit löytänyt vissiin kaikkea maailman koruja ja muita uhrilahjoja, mutta etupäässä eläinten luita. Korkea saari, ei ihme, että se on valittu joskus aikoinaan, kun ovat miettineet, että mikähän olisi kiva semmoinen uhripaikka, niin saari, niin kyllähän se maisemasta erottuu. Ohitetaan tässä semmoinen paikka kuin Tissikivisaaret, eli vähän maantietoa tähän. Aurinko paistaa tuolla pilvien välistä aika todella lämmin. Otettiin paidatkin pois päältä ja ihan P-paidan kanssa saa meloa täällä, koska lämpötila huitelee varmaan jossain, en tiedä. Itse asiassa mulla on mittari, mä voisin katsoa täältä mittarista. Vähän epätarkka toi skaala tos, mutta joku 17 astetta varmaan lämmintä, 18. Niin varsinkin kun on ollut nyt tässä melkein viikon verran jo ulkona koko ajan, niin täällähän alkaa tottumaan tavallaan siihen, kun ei ole sisätiloissa ollenkaan, niin pystyy sietämään kylmempiä lämpötiloja. Viime videossa toissa kesänä, tai siis viime kesänä, kun olin täällä Inarilla ja Vätsärissä, puhuinkin siitä, että ihan turha merkkailla mitään hyviä leiripaikkoja muistiin, koska täällä on niitä niin pilvin pimein. Niin sama juttu tälläkin reissulla, niin ei mulla mitään hajua, mihin me mennään seuraavaksi yöksi, niin siitä ei tarvitse niinku murehtia, kun täällä päin liikkuu. Mutta kattakaapa, miten hieno kelopuu tässä on, ja sitten tuo vähän pidempänä, niin isoja jääkauden tänne tuomia siirtolohkareita. Tuo on monta metriä korkea toi Taimainen. Siinä on vähän pienempi kivi edessä, mutta kuitenkin niin uskomattoman hienoja paikkoja täällä tosiaan. Vähän tällaisia bonsai-mäntyjä ja niin kuin tuossa aikaisemmin oli. Ja, tosi kauniita paikkoja, hienoja leiripaikkoja, hienoja taukopaikkoja. Time flies. We have been 5 hours and 15 minutes in the water. 5 hours. Already? Yeah. Yeah, true. We left 9 something. Yeah, 9:30 maybe. It's such a beautiful lake so far. I mean, I don't know how it looks further, but This is probably the healthiest food we have on this trip. yeah, enjoy. Thank you. Näin se vaan on tälläkin päivä lusittu ja 6. melontapäivä putkeen, sanoisin, että semmonen ehkä 15 vielä jäljellä. Että kyllä tässä matkaa saa vielä taittaa, että ollaan tavoitteessa. Ja tänään me melottiin 30 kilsaa tuossa. Inarilla oli aika kivat olosuhteet, aurinkopaistoja, ei ollut tuulta ja oltaisiin voitu vähän meloa pidempäänkin, mutta sitten toisaalta ollaan vähän alettu laskemaan, että
Meillä on kuitenkin tynnyrit täynnä tossa melkein, ei nyt ihan täynnä ole, mutta melkein niin ruokaa vielä jäljellä. Että sit kun me sinne Vätsäriin saavutaan, niin ettei olisi niin kauhean painava lasti siinä vaiheessa, että ei haluta olla myöskään silleen etuajassa. Et siinä mielessä pidetään ehkä vähän silleen hissutellaankin tässä. Ja varmaan ehkä huomenna melotaan. Huomenna on vielä silleen ihan kohtuullista tuulta, ehkä jotain 4 metriä sekunnissa, voi olla 5 metriä, mutta sitten sen jälkeen tulee pari päivää, kun aika kovaa tuulta, niin mä luulen, että me pidetään vähintään 1 lepopäivä, mutta kyllä se ihan silleen tarpeeseenkin tulee 7 päivän melomisen jälkeen. Niin. Mutta toivotaan, ettei 2 tarvitsisi pitää, koska sitten se alkaa taas olla vähän silleen jo liikaakin. Mutta joo, meikäläinen kuittaa täältä erämaasta ja nähdään huomenna aamuna taas. Hyvää yötä. Taitaa olla 7. melontapäivä. Lähti just käyntiin. Lähdetään tästä vähän niinku eteläänpäin ensin ja sitten käydään korkea, vai onko se Korkia Maura-nimisellä saarella. Ja siellä on semmonen vanha jääluola, missä on ainakin aikoinaan ollut ympärivuotinen jää siellä lattialla ja kuulemma 4 metriä paksukin jossain vaiheessa ollut. Ja sitä on niinku joskus aikaisemmin kalamiehet käyttänyt tai kalastajat käyttänyt jääkaappina silloin aikoina, kun jääkaappeja ja tämmöisiä jäämurskaa ja tällaisia koneita, jotka tekee jäämurskaa, ei ollut, niin en osaa sanoa, että milloin sitä on semmoisena käytetty, mutta se on ainakaan turistinähtävyys nykyään. Niin me käydään siellä. Tästä ei ole kuin varmaan 1-2 kilometriä sinne, että saavutaan aika nopeasti ja katsotaan, onko siellä yhtään jäätä. Veikkaan, että ei oo. Ilmaston lämpeneminen on hoitanut kyllä sen asian, että varmaan ei ole, mutta voi olla aika viileä itse asiassa siellä. This is cool. This is really nice. Itse asiassa Korkeamaura jääluola. The island is called Korkeamaura. Do we stop on the dock? Okay. Jääluola means ice cave. Oh, nice. Smile, you are in candid camera. Tässä on semmonen laiturista semmonen 200 metriä, kun ollaan perille. Niin sitten tuossa pitäisi olla varmaan tulipaikka ja vessakin ja tolleen. Käydään kattoo ja mielenkiintoinen homma. Tähän tuossa seinässä lukee, siinä on jotain tekstiä ja sitten tuossa on nuoli. Nuoli osoittaa tonne päin sit siinä. Tekstiä sisäänkö siinä nyt lukee, en tiedä. Mut käydään nyt joka tapauksessa katsomassa. Täällä on niin pimeetä, että kamerasta ei näy kyllä enää mitään. Oh, this is cool. It might be a bit difficult from here. There's 1 meter drop. Okay. And I don't see how it will end, but
Oh yeah, there is ice. Yeah. Oh yeah, I see. Okay, what you mean by the rock. This is cool. Yeah. Wow. It So- used to be a storage for fish. Okay. There was 4 meters of ice, so probably the floor was quite high back then. Yeah. There's now a couple of tens of centimeters. But I'm surprised that there is ice after this hot summer. Yep. Wow. Cool. Yep. Oli itse asiassa hienon näköinen paikka, mutta me ei uskallettu mennä. Meillä on kroksit itse asiassa jalassa ja sitten kypärähän tuolla pitää kans olla noin niin kuin periaatteesta. Mä tunnen pari luolaharrastajia ja niillä on aina kypärät päässä, vaikka ne lähtis semmoiseen ei niin vaarallisenkaan luolaa, mutta sen verran mentiin tonne sisään, että nähtiin se jääluola. Siinä on sellaiset portaat, jyrkät portaat alas ja sitten siinä portaiden alapäässä pystyy näkemään sen koko jääluola ilman, että sä meet sinne jääluolaan sisälle. Niin siellä oli kyllä ehkä 30 senttiä tai ton verran suurin piirtein jäätä. Et ei tosiaankaan 4 metriä ollut niin kuin kuulemma aikoinaan ollut, mutta tosi suosittelen poikkeamaan. Oli kyllä vörtti nähdä tosi makea paikka. Myöskin liittyy alueen historiaan. Tuuli pikkasen tyyntyy. Äsken oli paljon kovempi tuuli tossa, mutta nyt ei ole enää niin paha. Ja kellokaan ei ole edes 2 vielä ja ollaan melottu 17 kilometriä. Ja vähän tossa puhuttiin äsken, että tehdään tänään vähän lyhyempi päivä ja mennään vähän aikaisemmin leiriin. Ja sit syödään lounaskin vasta siellä leirissä. Niin saadaan vähän lepoa. Nyt on 7. melontapäivä kuitenkin menossa ja sitten mulla on vähän toi mun virtapankki tyhjillään, niin mä tarvin aurinkoa, että mä saan ladattua sitä, niin sekin on yksi syy. Noin esimerkiksi dronen patterit vie aika paljon. Virtaa kun niitä latailee ja tolleen, niin semmonenkin asia pitää meikäläisen aina ottaa huomioon näillä reissuilla, että kun on aurinkopaneeli, niin sitä pitää ladata silloin kun aurinko on. It's fantastic. Sorry? It's fantastic. Yeah. Spectacular. Spektakuläre. Spectacular. Firewood. Yeah. It's amazing. Ja todennäköisesti joudutaan huominen ole tässä. Tavoitteena oli löytääkin semmonen paikka, missä pystyy ja jaksaa olla huvittaa olla pari päivää, koska huomenna on luvattu aika kovaa tuulta, niin mitä todennäköisemmin sitten ollaan tässä huominenkin, niin tosi makea paikka. Ihan mahtavat näköalat tästä. Ja en viitti nyt tonne, kun Martin on pissalla, niin kääntää kameraa sinne suuntaan. Mutta kuitenkin nähdään tästä kauas, nähdään huominen tuulitilanne ja sitten kuitenkin tosi kivat olosuhteet käydä uimassa ja kokkailla tuossa nuotiolla illalla ja tälleen. Tosi kiva. Quite many stones.
this fire. Yeah. Do you have sausages like this? Yes, we do. Yeah. Well, not exactly like this. It's more like European sausages. Yeah. They're a bit thicker. But, I mean, it's pretty much the same. I feel like a Viking. Tuulee niin maan perhanasti, kuten varmaan äänestä kuuluu mikrofonin koetuksella heti aamusta. Tai niin vaahtopäitä tuolla Ulepalla. Ja kävi hyvä tuuri Thaimauksen kanssa ihan ehdottomasti. Me ollaan tässä ihmetelty koko matka, että meillä on niin hyvä tuuri ollut säiden kanssa, että ei vaan juuri sadellut ensinnäkään, mikä on tietysti huono asia Vätsäriä ajatellen. Mutta toisaalta ollaan saatu mennä hyvässä säässä ja tänäänkin on kovat tuulinen päivä, niin meillä on sattumalta muutenkin. Tässä lepopäivää vietetään, niin aika hyvä tuuri, tosi hyvä. Asiat vois mennä paljon huonomminkin ja me ollaan edetty tosi hyvää tahtia. Suorastaan hirvittää, että sit kun sinne Vätsäriin saavutaan, että onko meillä liikaa tavaraa, siis ruokaa vielä jäljelle ja tälleen. Ei haittaa yhtään. Vähän himmata tahtiin. Varmaan vähän toista itteen, niin kuin mä sanon tämän, mä oon ennenkin puhunut tästä, mutta näistä tällaisista pitkistä retkistä tai miksei vähän lyhyemmistäkin, niin ainakin musta itsestä henkilökohtaisesti tuntuu siltä, että jos vaan niinku, tavallaan, että jos sulla on perhettä, niin kuin mulla on perhe ja tälleen, niin että jos vaan pääsee lähtemään yksin tällaisille reissulle, niin se tuntuu tietenkin ainakin omasta mielestäni silleen, että mä koen sellaista niinku syyllisyyttä, mutta sitten taas toisaalta mä ajattelen sitten aina kuitenkin niin, että mä oon huomannut itsessäni aina semmoisen pienen muutoksen, että reissujen jälkeen, että oppii arvostamaan kotioloja ja tavallista arkea paljon enemmän. Ja kyllä musta tuntuu siltä, että aina tämmöisen reissun jälkeen musta tulee ehkä pikkasen parempi ihminen. Varsinkin tämmöiselle teini-ikäisellä lapselle niin aika tärkeää näyttää sellaista niinku esimerkkiä aktiivisesta elämästä ja se ylipäätään uteliaisuudesta. Mun mielestä uteliaisuus on ehkä se kaikkien keskeisin asia siinä miten minä näen ja hahmotan tätä maailmaa, koska ilman uteliaisuutta niin sä oot vaan jäät paikoille tekemään niitä samoja asioita, mitä sä oot aina tehnyt ja mikään ei oikein etene sitten siinä vaiheessa. Mutta jos sä uteliaana mietit, että millaistahan tuolla on ja uteliaana mietit, että millaistahan se on olla 20 päivää metässä ja tälleen, niin sit vaan meet kohti niitä asioita, mistä sä oot kiinnostunut. En mä tiedä kuvitteleeks mä vaan, mutta jostain syystä tuntuu, että täällä ei oikein ole. Ei ole näkynyt eläimiä tänä vuonna tällä retkellä. Hyvin vähän lintuja. En ole kuullut nytkään ei kuulu tällä hetkellä minkään näköisiä lintuja ääniä eikä mitään muitakaan eläimiä ei ole oikein näkynyt.
Osaatteko se sanoa, mistä se johtuu? If you have to guess, do you think that we make it to Arctic Ocean? Right now? Hmm? No. No. It's too dry. I mean, from what we've seen so far, the rivers are really low. And if it was not so engaging to get to the Monclova River, We could I try. I would not mind to try to get there. We have so much stuff. We're heavy. Yeah. Camera gear and everything. So it will be challenging because of the terrain. Yeah, if we could portage in 2 carries, that would be amazing. But right now, I'm not sure. we have too much gear. Yeah. Yeah, taking a day off today was such a good idea. Yeah, I was a bit tired. Yeah, me too. Taas lähdettiin liikkeelle. 10. päivä tätä reissua käynnistyi. Hieno leiripaikka oli ja nyt lähdetään kohta seuraavaan paikkaan. Mennään tätä saarijonoa tänään varmaan koko päivä, niin kuin mä taisin eilen puhua. Ja toistaiseksi näyttää ainakin siltä, että ei tuulesta ei ole mitään ongelmaa. Sehän nähdään sitten myöhemmin, että mikä on tilanne, kun päästään tästä vähän ulos. No, tänä kesänä on ollut aika paljon noita metsäpaloja. Paljon on ollut juttua julkisuudessa, että on kokonaisia saaria syttynyt palaa ja jopa yhtä aikaa. Että Lapin pelastuslaitos on ollut pulassa niiden kanssa. Ja tässä on yksi hyvä esimerkki siitä, tai hyvä ja hyvä, mutta kuitenkin katteltiin tuolta pitkältä jo, että puut on tollasia kumman oranssisia ja sitten nähtiin, että sehän on ollut metsäpalo tässä. Aika surullisen näköistä. Aika laaja ongelma ollut tänä kesänä, kun on ollut tosi kuivaa. Kuiva kesä. Kuivin kesä mies muistiin. Silloin täällä tulee aina sellainen fiilis, että pakko nipistää itseensä ja silleen, että onko mä oikeesti täällä. Tulee sellainen epätodellinen olo aina jossain vaiheessa reissua, yleensä muutaman päivän jälkeen. Ja nytkin on niinku hassu ajatella, että ollaan 10. päivää täällä melotaan ja sitten meillä on niinku toista viikkoa kuitenkin vielä tässä reissuun jäljellä. Niin helpostikin. Niin aikamoinen irtiotto arjesta, kun miettii, että päivät on sellaista, että mä en yhtään tiedä ikinä, että mikä päivä on. Ja pitää joka kerta, jos mä mietin sellaisia, niin pitää katsoa kalenteria, että kuinka paljon meillä oikeasti on sitä aikaa tässä vielä. Ja ei paljon huolet paina, en ole katsonut kertaakaan mitään uutisia. Vaikka meillä on ollut kännykkäyhteys, niin lähinnä pitänyt yhteyttä vaan kotijoukkoihin sillä. Ja hyvin ollaan tultu, kello ei olisi 12 vielä. 10:12 ja ollaan melottu 13 kilometriä. Niin meillä on yleensä tapana 2 aikoihin pitää lounastaukoa, niin varmaan tässä 10 keritään meloa sitä ennen vielä. Niin tulee ihan hyvät kilometrit tälle päivälle.
Päätettiin tosi itse asiassa semmonen juttu, että me mennään tänään kello on jo sen verran, että ihan hyvin voitaisiin lopettaakin ja ollaan melottukin jo 25 kilsaa. Mutta me päätettiin semmonen, että vedetään tässä vielä pari tuntia, noin 9 kilometriä vielä, että päästään tekemään semmonen 3 kilometrin ylitys Järvenselän yli, koska me ei haluta jättää sitä huomiselle. Huomenna on luvattu 7 metriä sekunnissa ja tänään on vaan 2-3, niin se kannattaa rykästä tänään. Mä tiedän, että sen jälkeen on yksi hyvä leiripaikka, niin tänään vähän pidempi päivä. Meillä oli tosiaan 2 tunnin ruokatauko tossa, että se vähän niinku jonkin verran vaikuttaa asiaan. Käytännössä nyt ollaan Vätsärissä ja me laitettiin teltat pystyy tähän aika kompakti leiri. Teltat on aivan vieressä tossa. Ja syötiin äsken ja alkaa pikkuhiljaa tää lämpötila tippumaan. Se on ollut päivällä jotain 20:19, mutta sitten kun aurinko painuu tuossa mailleen, niin tuleekin yhtäkkiä aika kylmä. Ja lähdetään huomenna painamaan tonne Suolisvuonolle ja sitten sieltä muistatte sen autiotuvan, missä on semmonen, millä nostetaan kanootti tai vene kannaksen yli ja sieltä jatketaan pikkuhiljaa Tuulijärveä kohti ja syvemmälle Vätsäriin ja näin poispäin. Niin vähän alkaa pikkuhiljaa jännittää, että mitä tästä tulee tästä reissusta, että päästäänkö me koskaan perille vai tullaanko sitten, muutetaanko suunnitelmia ja tullaan sitten takaisin tänne Inarille ja mahdollisesti melotaan sitten Inariin asti tai katsotaan mikä on tilanne ja kuinka paljon aikaa ja näin poispäin. Ja joo, tänään oli hauska päivä. 2 tuntia pidettiin lounastaukoa, kun mä latasin noita akkujani tossa ja sitten silti kuitenkin 30 kilometriä melottiin ja tolle, että oli ihan ok päivä ja näin. Me nähdään aamulla taas ja aamupalaa tossa tehdään ja nähdään silloin. Hyvää yötä. Huomenta vaan täältä Inarijärveltä ja just herättiin, kello on 7, tai oikeastaan mä heräsin joskus 6 aikaa tossa jo ja näin poispäin. Ja nukuin tosi hyvin, nukahdin ihan saman tien tossa 10 aikaa. Illalla ensin purin vähän muistikortteja, siinä kestää semmonen 12 minuuttia kun purkaa yhden 128 gigasen muistikortin kovalevylle ja sitten mä tein sen 2 kertaa, kun mulla on varmuuskopia, niin siinä aina vierähtää helposti puoli tuntia yhden kortin kanssa. Tällaista toimistohommaa vähän täällä aina silloin tälle, mutta herättiin tosi upeeseen aamuun, aurinko paistaa, pikkasen vilpanen vielä, mutta eiköhän se lämpötila taas 20 hinaa itteensä. Että aikamoista keliä kyllä täytyy ihmetellä. Jäämerellekin luvattu ensi viikolla 20 astetta ja kuitenkin eletään syyskuun puolivälien. Aikamoista. Tullaan Kuuvan kanavaan, mistä mä puhuin aiemmallakin videolla, kun mä olin viime kesänä täällä samoilla seuduilla. Ja tää on tosiaan kanava, jonka rakensi, en muista etunimeä, mutta paikallinen asukas, jonka sukunimi on Kuuva.
muutama vuosikymmen sitten. Tarkistakaa nämä faktat Googlesta, koska mä en ihan tarkkaan muista, mutta ihan lapiolla hän tämän rakensi. Ja ei tietenkään siihen aikaan ollut mitään koneita käytössä. Ja tää lyhensi hänen venematkansa 30 kilometrillä ja se oli niin hyvä juttu, että Kuuva rupesi perimään siitä pääsomaksua jossain vaiheessa ja sitten muut veneilijät kun halus mennä tästä, niin joutui maksamaan Kuuvalle pienen summan siitä, en tiedä kuinka paljon, mutta joka tapauksessa. Se oli hänelle sitten bisneskin samalla, mutta on aikamoinen kaivaminen tässäkin ollut. Täällä menee aika jotenkin tosi nopeasti. Tänäänkin ollaan oltu jo kuitenkin 6 tuntia tässä vesillä ja 2 tunnin ruokatauko hurahti ihan se hetkessä. Ja tiedä mikä tässä ulkoilmassa on, mutta tuntuu, että menee aika nopeammin kuin kotona. No okei, tässä on vähän tekemistä koko ajan, niin ehkä se siinä sitten löytyy syy siitä. On kyllä tosi hieno tää meidän leiripaikka, varmaan silleen tavallaan paras näistä tähän astisista. Ollaan vähän korkeammalla ja tää teltasta. Mutta teltasta on aika hienot näköalat suoraan tonne järvelle aika pitkällekin, tai Suolisvuonolle. Niin tosi hienoa, tosi hienoa. Menee välillä ihan sanottomaksikin, kun on hieno päivä ollut vesillä ja sitten vielä tällainen aurinkoinen ilta ja teepaita päällä. Ja ei voisi parempaa olla. Mä ajattelinkin, että mä menen Martti lähti uimaan. Mäkin menen uimaan kanssa tästä seuraavaksi. Sitten chillaillaan ja vietetään iltaa ja vähän suunnitellaan tulevaa.
sad that it's so dry summer because if we don't make it to Arctic Ocean, it will be. We have to do it at some point. Yeah. Later. Yeah. Because it's a bit disappointing that if we are just if we don't make. Yeah. I hope we find a way to get there. Foul play. Yeah. Ei ole tullut kiitettyä yhtä sponsoria tällä reissulla. Se ei ole tämän reissun sponsori, mutta kanavan pitkäaikainen tukija Cafetory ja loistavat kahvit niin kotona kuin retkellä meikäläiselle. Ja kiitoksia sinne Lohjan suuntaan ja myös Töölön suuntaan. Heillä on siellä kahvila, niin kannattaa pistäytyä, jos haluat kunnon espressoita, cappuccinoita ja muuta. Niin siellä on Töölössä heidän kahvila, mutta kiitoksia sinne. Lähdetään liikkeelle, alkoi heti sataa, kun astuttiin kanoottiin. Ei ole kuitenkaan niin paljon luvattu sadetta, että oltaisiin laitettu kuivapukuja vielä päälle, mutta sitten jos nyt silleen alkaa satamaan, niin laitetaan. Aivat tuulettuu, kun saa vaan mennään eteenpäin suolisvuonoon. Ja ainoa tehtävä on pitää kanootti suorassa ja mennä eteenpäin. Täällä ei paljon maailman murheet paina. Me ollaan nyt oltu tässä 2-3 tuntia tässä lounaspaikalla ja vähän näyttäisi siltä, että tänään ei melota enää minnekään. Alkoi aivan yhtäkkiä tässä oikeastaan lounastauon aikana niin puhaltamaan tuolta luoteen puolelta, melkein pohjoisen puolelta. Todella navakasti ja tuolla on ihan vaahtopäitä tuolla järvellä, et ei lähdetä enää sinne ja sitten kuitenkin me tuossa niinku puhuttiin, että me ollaan oltu näinkin monta päivää jo viime viikon keskiviikosta. Ollaan melottu ja nyt on kuitenkin lauantai on, niin päästy aika vähällä. 1 päivä ainoastaan oltu tuulen takia pidetty välipäivää ja jos tästä tulee toinen, niin
Me ollaan kuitenkin 16 kilometriä melottu tänään, että kuitenkin ollaan jotain päästy tekemään, mutta vähän etenemään. Mutta menohaluja olisi ja tuntuu, että niinku voimaa riittäisi ja kaikkea tuntuu sille turhauttavalta. Kanootin pakkaaminen saattaa vaikuttaa aika kaoottiselta ehkä, mutta tässä on niinku hioutunut muutaman päivän aikana jokaiselle pienellekin tavaralle ihan oma paikka tuolla, että se pitää tavallaan, että kaikki on niinku nätisti siinä ja tärkeimmät asiat saatavilla käsillä, niin se, mutta meillä alkaa sujumaan se aika hyvin, molemmat tietää mihin esimerkiksi toisen tavarat menee tälleen, että sit kun pakataan, niin se on ihan sama kumpi niitä heittelee, niitä kamoja tonne kanoottiin, molemmat tietää miten ne menee. Kanootista sen verran, että se on Esquif Prospector 17-jalkainen ja se on T-Formex on materiaali, semmoinen muovi, mutta kuitenkin semmoinen erikoismuovi, joka kestää hittiä pikkasen enemmän ja se on hyvä tällä reissulla, ei tänne niinku kuitukanootilla kannata lähteä repimään. Varsinkin matalan veden aikaa tuo juutua, joilla varmaan tuli suurin osa naarmuista, mutta joo. Kanootti on nyt pakattu ja me lähdetään jatkamaan Suolisjärven tonne toiseen puolelle ja sieltä sitten ruvetaankin ensimmäisen kerran kantelemaan ja itse asiassa desinfioidaan meidän välineet. Puhutaan siitä vähän myöhemmin lisää. Viime yö oli pikkasen kylmempi kuin edelliset yöt. Oli kai jotain 8 astetta, kun aikaisemmin on ollut jopa 15, 14. Niin kertoo aika paljon näistä olosuhteista täällä. On kuitenkin syyskuun onks tänään joku 8. päivä syyskuuta. Niin täällä mennään melkein kesäkelissä. Ollaan nyt melottu täältä Suolisjärvi sen itäpäähän ja ollaan vaihtamassa periaatteessa Tuulijärvelle ja tässä pitäisi olla sellainen venetie, niin sitä etsitään. Katsotaan miten käy. Joo, ei tästä venestiestä ole mitään hyötyä kyllä tähän kamojen kantamiseen. Kanootti painaa sen verran, joudutaan kantaa tavarat ensin toiselle puolelle ja sitten mahdollisesti saadaan sen jälkeen kanootti tosta raahattua Kamat joudutaan kantaa todennäköisesti 3 osassa, eli käytännössä siitä voi laskea, että kun tulee paluu, niin 2 kertaa ja sitten 3. kerta on se viimeinen, niin 2 kilometrin matkasta tulee silloin 2, 4, 6, 8, 10. Tuo kyllä ihan hyvää vaihtelua tuohon melomiseen, koska no jostain syystä mulla on aina se ongelma, että jalat pökkelöityy ihan käyttämättömyyttä silloin kun istuu kanootissa pitkiä päiviä eikä oikein pääse käyttämään jalkoja, niin tää käveleminen itse asiassa tää tekee ihan kantaminen ja käveleminen niin tuntuu ihan mukavalta itse asiassa. Purasin kieleen tuossa muutama päivä sitten. Ja tuohon kielen päälle. Mä en tajua miten se on mahdollista. Kohta mihin mä purasin, niin se on jotenkin ehkä vähän suurentunut. Toivon ettei se tulehdu tai muutu muuten vaan pahemmaksi kohta. Saa nähdä.
Vesi muuttui tossa niinku oikeastaan Suolisjärvellä niin vähän tämmöiseksi turkoosin väriseksi. Sitä ennen Inarijärven vesi oli vähän sellaista niinku sinertävää. Niin on selkeästi semmoista turkoosia. Another story to tell. Sanonta kuuluu, että jokainen naarmu kanotipohjassa kertoo tarinaa ja meille niitä tarinoita on tullut tällä reissulla aika monta. Tehdään vedenjakajan ylitys ja mä kerron muutaman sanan tosi tärkeästä asiasta. Eli kanoti ja kaikkien tämmöisten vesivälineiden eli uistimien ja kumisaappaiden ja melojen ja köysien ja kaikkien tällaisten desinfioinnista on kyse ja sillä pyritään estämään lohiloisen siirtyminen vesistöstä toiseen ja sitten käytännössä jos sä tuut Inarijärvelle melomaan tai soutelemaan, niin sä voit tehdä sen desinfioinnin itsekin. Netistä löytyy ohjeita, mutta käsittääkseni jos tavarat on vähintään 20 asteessa kuivumassa, niin sitten se lohiloinen siinä kuolee. Kaikista helpoin tapa ja varmin tapa on heittää kamat saunaan, eli uistimet kaikki sinne ja kumisaappaat ja melat ja kaikki, että sillä pystyy varmistamaan. Mutta tää homma ei riitä, jos sä oot menomassa Norjaan. Siellä vaaditaan desinfiointitodistus ja semmoisen voit hakea esimerkiksi Inarin nesteeltä, niin kuin mekin tehtiin. Siellä sä saat todistuksen sulle itsellesi, että sun henkilökohtaiset kamat on desinfioitu ja sitten jos sulla on jonkunnäköinen alus, eli esimerkiksi kanootti, niin sit sitäkin varten saat todistuksen, että se on sitten desinfioitu ja viranomaiset siellä Norjan puolella sitten kyselee niitä ja jos ei löydy todistusta, niin tulee kuulemma ihan himmeet sakot siitä sitten. Plus, jos vaihdat vesistöön, niin kuin me ollaan tässä vaihtamassa Paatsjoen vesistöstä Uutuajoen vesistöön, niin silloin se desinfiointi pitää tehdä maastossa. Ja mä oon kuullut, että ne on niin tarkkoja siellä Norjassa, että parempi on dokumentoida se prosessi esimerkiksi kännykkäkameralla, kun sä oikeasti teet sitä. Ja sitten myöskin se pesuainepurkki kannattaa säilyttää, että sitä pystyy sitten tarvittaessa näyttää viranomaisille siellä päin. Niin tällä tavalla kun toimii, niin homma on hoidettu niin kuin pitää ja lohiloinen ei pääse leviämään. Ja itsellä on myös hyvä omatunto, että asiat on hoidettu niin kuin by the book. One, two, oh fuck. Three. Oh yeah, it smells like shit. Ei jaksa koko ajan katsoa karttaa, mutta nämä on kyllä tosi hienoja nämä pienet järvet tässä ennen kuin mennään sit lopulta Tuulijärvelle, eli vähän isommalle järvelle. Maisemat on ihan huikeet. Seuraavalle järvelle ja kantamiselta ei voi välttyä. Ehkä jotenkin voisi saada 2 kannolla nämä kamat, mutta sitten tällaisessa kun tämä etäisyys on tässäkin suhteellisen lyhyt, joku ehkä 150 metriä suuntaansa, niin helpommalla pääsee kun menee 3 kertaa eikä yritä saada kaikkea kerralla mahtumaan käsiin ja selkään ja roikkumaan tälleen joka paikkaan. Taas kannetaan kamoja 3. kertaa. 3. kierros lähtee kohta. Ja mikähän järvi tää nyt on? Mä enää muista näitä. Petenharjärvi oli tuo edellinen. Tänne selkeästi tuli tommonen vanha venetie. Että kyllä tää on niinku ollut joskus ihan järkevä reitti, mutta nyt on vesi niin matalalla, että tässäkin tulee tällainen kivikasa vaan vastaan keskellä tätä lätäkköä, että täällä on paljon enemmän
kantoa kuin normaalisti, koska ne ei olla päästy välttämättä edes niinku järvistä läpi, vaan niissä on ollut aina jotain matalikkoja, mistä on pitänyt ihan kantaa kamat. Niin vähän niin kuin varmaan tälläkin kertaa. Joo, me mennään tänään Tuulijärvelle ja päästään vähän raikkaampaan veteen. Tää on aikamoista kuravellia näissä pienemmissä lammissa. Vesi on sinänsä kirkasta, mutta sitten siellä on sellainen ruskea matto, sellainen kakkamatto siellä pohjassa. Ja sitten kun vähän pölläyttää, niin haisee aivan ripulille sen jälkeen. Tietääkö kukaan mitä se on? Mitä ihmettä se on? Mut joo, ei jäädä ihan senkään takia, niin ei jäädä kyllä tähän. Nyt mennään pienelle Tuulijärvelle seuraavaksi. Sitten sen jälkeen pitäisi olla 1 tai 2, vissiin 2 kantapätkää siinä, jolla isommalla Tuulijärvellä. Sinne jäädään yöksi. Melotaan niin pitkälle kuin jaksetaan. Kello on 4 jo tässä kuitenkin. Niin alkaa olla jossain vaiheessa päivä täynnä. Nyt ollaan Tuulijärvellä ja pidetään pieni tauko tässä. Tarkoitus olisi etsiä tässä nyt joku leiripaikka vaan. Ja mieluummin ehkä siinä, mistä meillä alkaa huomenna 2 kilometrin kantomatka, niin se voisi olla kiva aloittaa siitä. Ei tarvitse edestakaisin repiä näitä kamoja. Niin jos jaksettaisiin vielä meloa sinne asti, mutta me ollaan 9 tuntia tänään oltu liikenteessä. Löydettiin aika hieno hiekkaranta. Tähän me kyllä jäädään aika varmasti. Ei tätä voi ohittaa. Tästä Tuulijärven aika alkupäässä eteläpäässä, niin tähän pistetään leiri pystyyn. Oh yeah. Aika mahtavaa, kattokas. Oh my god, Antti. I don't know, but this always has been the best time of the day for me, the breakfast and coffee and slow start. Yeah. I can rush with everything else, but when I have my coffee, I just want to sleep. You're good. Yeah. There is no rain expected. I didn't check there. I don't think so. Check. But quite high wind. Yeah, okay. Tänään matka jatkuu Tuulijärveen. Me aloitetaan tässä 4 kilsaa ensin ja sitten mennään tonne vaihdetaan järveen Isorovin järvelle ja siinä on meidän ensimmäinen pitkä portage, eli käytännössä kannetaan kamat sinne toiseen järveen. Se on 2 kilsaa. 2 kilsaa se ylitys ja kun me 3 kertaa tehdään se, niin helpolla lyhyellä matikalla voi laskea 10 kilsaa, tulee sitä pelkkää kävelyä siinä kamojen kanssa ja ilman. Ja
Siitä sitten jatketaan, mutta otin jo valmiiksi särkylääkettä. Tehän tiedätte, että meikäläinen mullahan ne polvis nivelrikko ja sitten on ollut selkäongelmaakin ja kaikkea, niin ettei tässä nyt ihan silleen, vaikka mä oon itse asiassa aika hyvässä kunnossa. Täytyy sanoa, mä oon treenaillut fillarilla ja käynyt salilla ja tolleen, mutta mähän täytän kohta melkein 50kin ja polvet ohjana, että kyllä säkin pystyt tekemään tällaisia juttuja. Tästähän se päivä lähtee taas käyntiin. Tuttuun tapaan, eli melaa toisen eteen. Voiko näin edes sanoa? Ainakin kävelijät sanoo, mutta niillä on 2 jalkaa, meillä on vaan yksi lapa tässä, niin ei voi ehkä sanoa. Tai no ehkä kun melutaan 200 kanootille, niin voi sanoa, että lapaa toisen eteen. Mitä mieltä te olette? Mennään kuristuu näin. Roikkuu molemmin puolin tällainen tai siis olkahiina, ei nimenomaan kaulahiina. Happi loppuu. Tätä polku itse asiassa ei ollut mun kartassa, kun mä katoin, niin tää oli iso yllätys, että pistäkää mieleen, jos täällä päin käytte, niin tässä on tosi hyvä polku. Eli Tuulijärveltä isolle Rovijärvelle. Ja päätettiin tosi, että ei hyödynnetä noita lampia ollenkaan, koska meillä on vaelluskengit jalassa. Ja sitten siinä oli kuitenkin, ei haluta kastella niitä. Ja sitten kanootin lataaminen ja purkaminen on sen verran aikaa vievää puuhaa. Että päätettiin, että mieluummin vaan kannetaan kaikki 3 otteeseen. Lähestytään järveä. Ensimmäinen satsi on kohta viety. Ja sitten lähdetään helpolle paluumatkalle ilman tavaroita. Varmaan tuntuu siltä, kun ei tekisi mitään, kun kävelee ilman aika painavaa lastia. We made it! Yeah. Oh my god, I'm dead. Woo! Ollaan palattu ensimmäiseltä kierrokselta ja tää on niinku puolen päivän homma suurin piirtein, jos laskee, että aika hitaasti mennään kohtalaisen vaikeakulkuista maastoa, niin sanoisin, että on niinku 5 tunnin keikka about, kun viedään kaikki kamat tonne. Tuntuu vähän painavemmalta kuin edellinen. Mun ruokatynnyri on niin painava. Se oli 30 kiloa lähtiessä, on siellä nyt vähän vähemmän ja painaa, mutta kuitenkin aurinkopaneeli keikkuu tossa. Pakko sanoa, että nyt otti kyllä mehut miehestä aika tehokkaasti. Yeah. 8 kilsaa nyt kuljettu polkua edestakaisin ja seuraavaksi lähdetään viimeiselle reissulle ja kun ollaan perillä, niin tehdään lounasta kello aika paljon. Alkaa olla vähän hapottaa silleen pikkuhiljaa tää homma. Kroppa tuntuu kuin 80-vuotiaalta. Vaikea käynnistellä taas uutta kävelyretkeä, mutta se on pakko mennä. Martinilla on tietysti vielä enemmän hommia, kun kantaa kanoottia. Mut siellä Kanadassahan se on ihan kansallinen urheilulaji, niin sopii mulle.
Oli aika kova kelimelo äsken ja pistettiin leiri pystyyn aika hätäisesti tällaiseen aika nopeasti valittuun paikkaan. Meillä on molemmilla teltat tälleen vähän kaltevalla pinnalla tässä kalliolla ja huono paikka muutenkin, mutta me ollaan silleen päätettiin tuossa, tai puhuttiin, että molemmat niin väsyneet, että ei me tänään haluta muuta kuin vaan nopeasti ruokaa ja nukkumaan ja tälleen, niin oli sen verran kuitenkin rankka toi ja pikkasen tyhmäkin. Toi vasta tuli melonta tuossa päivän päätteeksi, vedettiin muutama kilsa ihan kauheassa vastatuulessa ja vedettiin molemmat ihan kuin dieselmoottorit ja alkoi ekaa kertaa tällä reissulla sormetkin vähän kramppaamaan ja silleen, että oli vähän ehkä jopa vähän tyhmää, mutta kuitenkin päästiin kuitenkin ihan hyvin. Huomenna semmonen spesiaali homma. Muistanko mä oikein, kerronko mä video alussa, että yksi sellainen aika merkittävä liike-elämän ihminen. Te tietäisitte, jos mä sanoisin sen nimen, mutta mä en voi sanoa sitä nimeä, koska en ole kysynyt lupaa, mutta mä olin työkeikalla kuvaamassa häntä tossa joskus puoli vuotta sitten ja hän puhuu, että hänellä on täällä piilokanootti täällä Vätsärissä ja pikkasen iäkäs henkilö ja sitten hän on käynyt täällä aina vesitasolla lasten kanssa ja sitten lasten kanssa ja sitten niillä on ollut kanootti täällä. Ja huomenna menen katsoa sitä, mä sain tehtäväksi katsoa, että onko se vielä tallella ja otan siitä kuvat ja tolleen, mutta tietenkään henkilöllisyyttä enkä paikkaa enää jo paljastaa, kun ei ole lupaa siihen. I'm not that hungry. Same for me. I have to force myself. Yeah, same for me. Väsyttää aina tällaisen jälkeen, vaikka jos silleen mitenkään ei satu mihinkään tolleen, mutta on vaan aika väsynyt, kun on niinku ollut. No, ensinnäkin ollaan oltu pari viikkoa ulkosalla. Et sekin väsyttää. Sitten yksi juttu, mikä mulla on niinku rytmissä muuttunut, on se, että kun mä normaalisti juon aika paljon kahvia kotona, niin menee silleen 5 kuppia aika heittämällä päivässä, niin täällä mä oon juonut aina yhden pienen kuppasen joka aamu ja varmaan sekin väsyttää ja tälleen. Mutta ylipäätään tää ulkoilma tietenkin tekee sen, että ramasee aina illalla ja sehän on kiva asia vaan. Mäkin olen nukahtanut joka kerta aina ihan sekunnissa, kun on laittanut kirjan pois ja ruvennut vaan nukkua, niin minuutti niin on varmaan kuorsaus kuuluu ja molemmista teltoista, niin sille ihan kiva. Joo, huomenna matka jatkuu taas. Tässä on jännä juttu silleen, että ollaan menty aivan keskellä ei mitään ja tänäänkin ei olla nähty ketään. Mut sitten tuohon toiselle puolelle 50 metrin päähän niin tuli tommonen porukka yöpymään. Nyt tekivät näköjään tulet sinne. Joo, ei tässä kai sen kummempaa. Nähdään aamulla taas. Matka jatkuu. Moikka! No, it's just slippery, but I can go here. Take your time. Se on aika tuulista tuossa rannassa ja Martin jäi vahtiin meidän kanoottiin, ettei se A lähde karkuun, B kolise siellä kiviin. Niin muutama 100 metriä. Täytyy kyllä sanoa, että jos se kanootti on siellä, missä sen pitäisi olla, se on aika hyvin piilotettu. Se ei nimittäin ole ihan vesistöjen välittömässä läheisyydessä. Okei. Mä luulen, että mä näen sen. Katsotaan karttaa. Ohjaa vähän painuu, niin mä sain tehtävästä vähän tsekkaa, missä kunnossa tää on. Näköjään lumi painanut pohjaa vähän kuprille.
Täytyy sanoa, että olipa kerrassaan kiva juttu, koska tämä henkilö, joka omistaa tämän kanootin, puhuu, että hän ehkä vielä kerran tulisi tänne pojan kanssa tai jonkun lapsensa kanssa. Ja et vielä ehkä riittäisi kunto yhden kerran tulla tänne, mutta ei ollut oikein varmuutta, että onko kanootti kunnossa ja tälleen. Mutta mahtava olla tavallaan osallisena tässä hommassa ja lähettää tarkat tiedot ja kuvat tosta kanootista, että sen kun vaan tulee, melat oli iskussa ja siellä oli pelastusliivitkin ja joku kassi. Tarinalle hyvä päätös tässä vaiheessa. Tässä mun vasemmalla puolella, eli teidän oikealla puolella, niin on rovipäät, joka on varmaan korkein tunturi tai tämmönen kukkula, mikä nippylä nyt onkaan. Niin tässä lähiseudulla ja yleensä ihmiset huiputtaa sen ja käy katsomassa maisemiin, mutta me jätetään tällä kertaa väliin. Mutta drone-kuvasta näette sit vähän minkälaista maisemaa täällä pukkaa. Aika komiaa, jos minä sanon. Tässä alkaa pikkuhiljaa tulee nyt kanto-osuuksia, mutta ne on aika lyhyitä tässä ensi alkuun. Ne on tommosia vaan kannaksia. Samaa järveä, mutta sitten joudutaan kantaa. Mä en tiedä, ehkä mahdollisesti korkeamman veden aikaa, että ne on melottavissa, mutta me joudutaan hyppimään niistä kivien yli, koska kuten on todettu moneen kertaan, vesi on matalalla nyt. Mutta on upeat maisemaa täällä, kerta kaikkiaan. Niin sitä saa olla onnellinen, että saa meloa tällaisissa maisemissa ja tehdä tällaisia retkiä. Ja pakko vielä sanoa tässäkin vaiheessa, että kiitos kaikille sponsoreille, koska muutenhan tää nyt ei olisi ollut mahdollistakaan taloudellisesti, koska meikäläiselläkin kuitenkin pyörii tässä palkaton loma koko ajan ja kotona odottaa laskut ja vaimo siellä pitää taloutta yllä ja meikäläinen täällä suhaa, niin tosi paljon kiitoksia teille. Meillä on niin hyviä aikaa, meillä on käytetty tänään nyt tiistai, niin me lähdettiin 2 viikkoa siitä keskiviikkona, eli 13-14 päivää ollaan tässä menty ja 25 päiväähän meillä on aikaa tähän reissuun. Niin ei tarvi enää sille jännittää. Mä oon huomannut, että mä en ole mikään sellainen kaikista nopein sprinteri. Tekin varmaan huomaatte sen, mutta mä oon itse huomannut sellaisen, että mulla on taipumusta sellaiseen sitkeyteen ja mä luulen, että se johtuu siitä, kun mä aikaisemmin lapsena kautta nuorena harrastin kilpauintia ja sitten mitä pidempi matka, niin sitä parempi mä aina olin. Siellä oli 1500 oli ja on varmaan vieläkin pisin matka ja mä olin niissä matkoissa aika hyvä, koska mulla oli aina semmoinen olo sen 1500 jälkeen, että ihan hyvin olisi voinut jatkaa vielä 3 tonniin. Tää seuraava pätkä olikin vähätälleen pidempi, mutta ei mitenkään mahdottoman pitkä. Pikkasen tällaisella kosteella suolla painetaan. Joo, tän jälkeen kun ollaan kamat saatu vietyä toiselle puolelle, niin sitten pidetään lounastauko.
kahvia ja pullaa. Olispa. Wow, the wind was vicious. We made it. Yes. Tähän mennessä on kaikista pahin. En oo jaksanut kuvata, että nyt vedään viimeistä settiä aika pitkä ja tässä korkeusaroja ja isoja kiviä ja suota ja kaikkea. Niin tää ei oo päästänyt helpolla. Mä ollaan oltu tässä helpostikin melkein 2 tuntia. Ristijärvelle tultiin. Tämän jälkeen pitäisi olla enää pari aika lyhyempää kantomatkaa ja sitten ollaan siellä missä pitääkin ja jäädään yöksi. Ollaan käytännössä Routasen Kurun alkupäässä. En muista lätäkön nimeä tai järven tai lammen nimeä, mutta kuitenkin niin huomenna on sitten Routasen Kuru. Tää alkaa kyllä olla maisemat aika kohillaan. Uskomattoman hieno paikka. Okay. That's it. Okay. It's a portage. Tuolla jossain on Routasen Kuru. Sinne me mennään huomenna. When you are cooking this at home, you have to use frozen meat, and then there is kind of slices of the meat, and it's frozen. Yep. And you put some butter on the pot and slowly cook them. And when they are melt, just add water, salt and pepper, and It's ready. yeah, after 30 minutes of cooking, it's ready. This is so good. After a day filled with portages, Yeah. hard work, it's a well-deserved dinner.
probably lost 5, 6, 7 kilos, I think, since the beginning of the expedition. The last 3 days, They have been hard. we did what, like 15 portages? Se on kyllä sanottava, että takki on aika tyhjä aina leirissä melontapäivän jälkeen ja silleen, että ei oikein jaksa tässä. Aika usein se tulee toisinpäin, että en kuvaa hirveästi meloissa ja sitten kuvataan leirissä enemmän, mutta ehkä tässä videossa on ollut enemmän tapahtumia tuolla vesillä kuin täällä leirissä. Tää on ollut silleen, tää leirielämä silleen aika tylsää, että ei me olla jaksettu edes kalastaa. Meillä on kalavehkeet kyllä mukana, mutta mä heittelin siinä 10 minuuttia Inarijärvelle ja se on ainoa kerta, kun ollaan yritetty kalaa saada. Niin semmonen päätös me tehtiin itse asiassa tässä, että kun on nyt niin kovia tuulia ollut, meiltä se ei ole haitannut itse asiassa täällä yhtään nyt, kun ollaan menty aika kapeat ränniin ja tolleen, et ei se niinku melonta ole täällä haitannut, mutta on luvattu aika kovaa tuulta. Ja me tehtiin semmoinen päätös, että me ei melota Kirkkoniemeen asti, koska se on merimelontaa. Tällaisella tuulella se on supervaarallista. Meillä pitäisi olla tommonen spraydekki. Mä en tiedä mikä se on edes suomeksi, kun ei niitä Suomessa myydä, mutta ne pressu tuohon kanootin päälle, mikä ottaa sitten tyrskyjä vastaan, ettei kaikki vedet tuu kanootin sisälle, niin päätettiin ihan turvallisuussyistä lopettaa tämä retki kylläkin Jäämerelle, mutta Munkelvaa, eli mennään siitä sen verran melomaan Jäämeren puolelle, että voidaan sanoa, että ollaan melottu Jäämerellä, mutta Kirkkoniemi jää tällä kertaa tekemättä. Se on niin päätetty. Ja ihan tosiaan, meillä olisi aikaa periaatteessa. Mä en nyt muista, onko tämä joku 14 vai 15 päivä tänään, mutta meillä olisi aikaa mennä sinne, mutta me ei sen tuulen takia kyllä mennä. Mutta näin, tämmönen päätös tehtiin tässä tänään. Nähdään aamulla taas. Moikka! Huomenta, tuli nukuttu ihan hyvin tässä. Kauheat silmäpussit ja näin, mutta ei se mitään. Mä otan God Sprayta sen lisäksi, että se vähän virkistää ja kosteuttaa mun ihoa, niin mä tarviin jumalaiset voimat tänään, kun me mennään tonne Routasen kuruun. Tired, but excited. It's going to be a long day, but a fun one. Oh, yeah. So let's do it! Matka jatkuu, me kannetaan ensin kamat tonne alas tolle purolle, vai mikä toi nyt onkaan, kuivunut puro, ja sit siellä on yksi semmonen lätäkkö, ja se melotaan 100-200 metriä, sit taas kannetaan, päästään sinne itse järvelle, mistä sitten Routasen kuru alkaa. Mut tulee rankka päivä, nyt tulee varmaan rankin päivä koko reissu aikana, että saa valmistautua siihen henkisesti ja myös fyysisesti. Kyllä mä tossa yritin vähän venytellä tossa aamulla. Mutta en mä tiedä, onko siitä mitään hyötyä. Hyötyä enää, särkylääkkeet on otettu. Pitkävaikutteista ibuprofeenia. Tuolla se meidän puro menee tossa. Että me joudutaan kantaa tosta aika korkeiden huippujen takaa kanot ja kamat tonne alas. Tää on uskomattoman hieno paikka, mutta on liian vaarallista mennä tosta suoraan alas. Meidän on pakko mennä tonne. Kantaa kaikki kamat tuolta harjanteelle ja sitten mennä tuolta takaisin veteen. Ja sen jälkeen on niinku melottavaa muutama 100 metriä ja sitten on taas yllätys, mitä sitten seuraavaksi tulee meille. Mutta on kyllä aivan uskomattoman hieno paikka. Ihan uskomattoman. Tää on kaunein paikka, missä mä oon ikinä käynyt.
We are the Vatsari Pirates. The pirates of the wilderness. Of the Vatsari wilderness. Yes, this is not the good place to be. We should go there. I don't know. Not that much boulders on the bottom of the canyon, but Seems okay. yeah. You can just Let's go. let go. Hold on. I'm safe here. Okay. Let me Oh. fucking there. Shoot. Yeah. Good. Yeah. Watch out, I'm gonna step. Yep. Painoa selässäni on vaikea mennä. Fucking nightmare. Okay. What do you think about our day so far? It's hard. I'm struggling. I'm dead tired. Just want to sleep. Could you say again who we are? We're not Vatsari pirates anymore. I'm just a dead man. But maybe tomorrow we will be Vatsari pirates again. Right now, the portage we just did was hard. God damn it. Yeah, I'm just exhausted. Periaatteessa melontamatka tähän pisteeseen, missä meidän kanootti on nyt. Se on 270 metriä. Ja meillä meni tähän 6 tuntia tähän hommaan. Eli kun me kannettiin kamat tuolta ja tehtiin 2-3 tyhmää virhettä. Ja yksi niistä virheistä oli se, että me yritettiin kantaa ensi alkuun kamat tonne järvi numero 3 suoraan. Ja se ei oikeastaan ollut kauhean hyvä idea. Ja kulutettiin siihen paljon aikaa, sitten tultiin tähän ja tää on tällainen kanjonin pohja, että tossa on aikamoista kivikkoa, tosi pelottavaa laskeutumista tosta. Niin
nyt on kamat tässä. Ehkä pistetään keitin käyntiin ja syödään lounas. Kello on jo 3 ja ollaan tosiaan edetty tänään 270 metriä kokonaiset. Ja katsotaan mihin päästään vielä tänään. Yep. What do you see there? Okay. Tehtiin aika paska päätös. Ei tuolta pääse etenemään ollenkaan. Martin kävi katsomassa niitä, se on tekemätön paikka, niin me joudutaan kantaa kamat takaisin tonne ylös. Ja mennä suoraan sinne kolmannelle järvelle, joka näytti tosi pahalta. Silloin alun perin päätettiin, että me ei mennä sinne, mutta se olisi, kuitenkin meidän olisi pitänyt mennä sinne, mutta ei voi mitään. Tää päivä on ollut täynnä huonoja päätöksiä. Ja aikaa on mennyt tosiaan 7,5 tuntia tähän mennessä ja ollaan edetty se 200 metriä. Niin ei kauheasti naurata. Kamat tonne ylös ja ehkä leiri pystyy ja katsotaan huomenna paremmilla voimilla uudestaan mitä tapahtuu. Tehtiin vähän virheitä ja minä tein oikeastaan varmaan suurimman navigointivirheen tuossa ja päätöksen, että ei mennä tuonne kolmannelle järvelle, vaan yritetään tuon kakkosjärven kautta ja se oli emämunaus. Nuollaan haavoja tänä iltana ja oikeastaan kohta mennään nukkumaan, mutta huomenna mä luulen, kun me päästään nyt sinne kolmannelle järvelle, niin siitä eteenpäin sitten pitäisi vähän helpottua ainakin sen osalta, että kartan mukaan pitäisi pystyä menemään järvestä toiseen siinä niin kuin kanjonin pohjassa, ettei tarvitse lähteä tänne ylös sekoilemaan. Ja se mikä tässä on vaikeaa täällä niin kuin tavallaan, että kun me jouduttiin tänään lähteä tänne ylös suunnistamaan, niin teet pienen virheen sen suunnistamisessa, niin sä huomaat, että onkin joku jyrkänne edessä, mikä pitää lähteä kiertämään jostain toisesta suunnasta. Täällä on niin isoja korkeuseroja ja tällaisia mini-kanjoneita menee poikittain tämän kanjonin suhteen. Ja toivon, että tämä helpottuisi. Me ollaan nyt monta päivää tehty tosi rankkoja päiviä ja kannettu kamoja moneen kertaan. Niin silleen, jos oot tulossa tänne päin, niin kyllä mä niinku suosittelen silleen ja harkitsee tommoista backraftia ja aika kevyitä varusteita. Et ei ole välttämättä ihan paras. Tällaiset tynnyrit täynnä hyvää ruokaa ja tolleen. Et joutuu kyllä vähän kärsiä siitä. Ja sitten tää kamerakalusto aurinkopaneeleineen, niin tähän on yli 20 kiloa itse asiassa. Kun laskee se aurinkopaneelinkin, niin meillä on kyllä vähän enemmän tavaraa kuin normaalisti ihmisille ehkä. Niin johtuu ehkä siitäkin. Mutta ei tässä auta muu kuin sanoa hyvät työt ja nähdään aamulla taas ja jatketaan. Varmaan tosi aikaisin lähdetään liikkeelle, koska me mennään nyt tosi aikaisin nukkumaan tuossa 8 aikaa. Hyvää yötä. Martin, good morning. Good morning, Antti. Can you update who we are? We are in the canyon right at the beginning. But who we are? Oh, who? We are the Vatsari Pirates. The Pirates of the Wilderness. Kaikkein tärkeintä tällä reissuilla ja myöskin sellainen keskinäinen tavallaan kunnioitus ja semmonen. Ja sitten että jos näkee, täytyy vähän osata haistaa tilanteita, että jos toisella on vaikeeta, niin sitten ollaan hiljaa tai käydään auttamassa tai tälleen. Täällä on aika tarkkaa tavallaan sekin, että milloin lohkaisee jotain ja näin poispäin. Mut joo, nyt ollaan nukuttu hyvät yöunet ja
lähdetään taistelemaan. Toivottavasti päästään melomaan tänään. Kyllä me päästään. Mä oon ihan varma. Katsotaan kauan se ottaa, mutta kuitenkin vääjäämättömästi päästään tonne melomaan. Ja tästä täytyy tietenkin muistaa se, että me ollaan silleen hapoilla ryytyneitä. Senkin takia mä just itsekin tajusin, että mehän ollaan melottu jo 300 kilometriä ja sitten me ollaan pidetty 8 päivää sitten edellinen vapaapäivä. Et me ollaan menty 1 vapaapäivän voimin. Ja on ollut nämä viime päivät just tätä niin sanottua portagea, eli kamojen kantamista. On ollut silleen rankkaa. Ja mä nyt toivon, että tänään kannetaan tonne Jorpakkoon kamat ja että sit päästäis etenemään. Mä tiedän, että siellä ei tule olemaan helppoa, mutta mä toivon, että meidän ei tarvitse kiertää ylös kanjonin niin kuin yläpuolelle ja sieltä metsien kautta, ettei tarvitse sitä enää tehdä niin kuin tässä alkuvaiheessa, että päästä siinä suoraan kanjonin pohjassa ylittämään esteitä, niin se olisi huomattavasti helpompaa ensinnäkin, kun ei tarvi navigoida suunnistaa. Mutta mä luulen, että me tästä aika napakasti kello 6 laitetaan aamiaiset tästä ja lähdetään saman tien menemään, koska ajateltiin tänään tehdä vähän pikkasen pidempi päivä. Sen takia mentiin tosi aikaisin nukkuun ja herättiin pikkasen aikaisemmin kuin normaalisti. Wow! Okay. Are you able to lend me those? Yeah. These are loose rocks over there. Is the trail there? Not really. Like a bull. Yeah, this fishing rod and stuff is always on the way when I go to dense bush. Toinen kuorma viety ja 3. ja viimeinen vielä edessä. Tää on ollut helpompaa kuin eilen, kun ollaan käytetty vähän järkeä ja menty lyhintä reittiä. Älkää tehkö samoja virheitä. Sen takia se on yksi syy, miksi mä näitä videoitakin teen. Mä näytän hyvin usein, että mitä ihmisen ei kannata tehdä. Ja sitten te voitte tulla perässä tänne ja tehdä kaikki paljon helpommin. Yeah? It's secured all the time. Okay. You don't have to worry. Just tell me if you want me to stop. Okay, stop. And hold on, I will come here. You good? Yeah, now I'm good. Yeah? Just yell stop if you want to stop. Let's go get our gear. Can you tell us where we are? Oroästren Kuru. It's a big canyon in Vatsari. Say it again. Routasen Kuru. Oroästren Kuru. I'm getting there. Yeah, that was good enough. Yeah, maybe tomorrow I'll be able to. Oh my god, this is paddling. Canoeing. Do you remember how to do it?
Should we try to unload something first? Leave the lightest gear and take the barrels and ei tää helppoa, mutta tämä pätkä, missä kannataan, niin on aika helppoa verrattuna siihen, mitä meillä on ollut tähän mennessä. Et siinä mielessä positiivista. Toivotaan, että pysyy tällaisena helppona. Mä en tiedä, kun mä en ole ennen täällä käynyt, mutta mä epäilisin, että tämäkin kohta tässä on sellainen, että korkeamman veden aikaa tästä ehkä melottu. Ja sitten tuolla jatkuu ja sitten näkyy jo horisontissa tuolla seuraava paikka, missä joudutaan kantaa taas. Mä en ole nyt laskenut näitä kantopätkiä, mutta onhan näitä nyt aika monta ollut tässä ekan muutaman kilsan aikana. Okei, tuolla on joku raato. Wow. It's a reindeer. Yeah. It's a dead reindeer. That's true, yes. Or is it moose actually? It's moose, of course. Oh. Look at the size of the head. Yeah. It's huge. En tiedä kumpaa se enemmän tekee, naurattaa vai turhauttaa, mutta kannellaan näitä kamoja tässä tähän paikkaan ja sitten heti siitä ja tuolla näkee jo silmällä, että kohta kannataan taas. Tämähän on siis tällaista koko ajan, että ei, ei vaan ole vettä, niin ei ole vettä. Yeah, it's a full portage. Yeah. It's completely dry. Okay. Tehtiinkin sellainen päätös tässä kantomatkan aikana löytyi niin hieno leiripaikka, että me jäädään tähän. Me ollaan yli 8 tuntia jo paiskittu hommiin. Niin alkaa olla sellainen fiilis, että voisi ottaa vähän lepoa ja ehkä aikainen herätys huomenna aamuna ja sitten uudella yrityksellä. Mä oon aika varma, että me ollaan joella huomenna. What do you think? Yeah, I think it's a good idea. Yeah. What you just said, I mean, it's accurate. It's the reality. I just said that probably we have to move on. Tonight? Yeah? No. No, we're having camp here. It's so beautiful. And I'm, as usual, tired at this time of the day.
Kävin keräämässä puolmukillista puolukoita. Meillä on nimittäin tänään poronkäristuspäivä. Pottomuusia ja poronkäristystä. Erittäin hyvä retkiruoka. Se ei siitä kuiveltamisesta pahastu ollenkaan. Ei paljon vie tilaa kassissa näin, kun se kuivaa. Tosi hyvä retkiruoka. I think I could eat this every night. Every dinner. Me ajateltiin tehdä semmonen muuvi huomenna, että me melotaan tästä noin pari kilometriä vielä eteenpäin tätä Routasen kurua, jonka jälkeen loppuu sellaiset niin jyrkänteet, kanjonit, ja siellä pitäisi olla pikkasen tasaisempaa, ja sitten siitä on lyhyt matka tonne Vuontislompololle, joka on siis sellainen järvi, jonka pohjoispuolella on sitten toinen, onko se nyt Vuontisjärvi, ja sitten siitä lähtee käytännössä toi Uutuanjoki, ei Juutuanjoki, vaan Uutuanjoki, joka sitten myöhemmin rajan jälkeen Norjan puolella muuttuu Munkelvajoeksi, eli me ei melota tätä Routasen kurua loppuun ihan siitä syystä, että tää ei ole silleen oikein melonta kunnossa meidän mielestä. Tässä meinaan menisi aika kauan aikaa, jos me tästä lähdettäisiin. Menisi monta päivää tämän kanjonin läpimelomiseen, niin me vaihdetaan sitten sinne järvien puolelle ja päästään toivottavasti vähän helpommalla. Niin. Joo, huomenna matka jatkuu taas. Tänään tultiin, oliko se nyt tarkalleen ottaen 2,4 kilometriä. Tultiin tätä jokea tässä, vaikka meni yli 8 tuntia. Kyllä me tiedettiin, että täällä on aika kuivaa, mutta kyllä se yllätyksenä tuli, kun katsoo Jorpakkoa, että millaista se on täällä. Niin Mut joo, ei mitään. Nähdään aamulla taas. Moikka! Huomenta vaan. Tässä tehdään lähtöä, pakataan kamoja ja lähdetään kohta aloitetaan päivä kantamalla tohon suuntaan. Ja sitten ehkä melotaan hetki ja taas kannetaan. Ja sillä lailla. Ja mentiin aikaisin eilen nukkuu, herättiin 10 tuntia myöhemmin. Mutta mä nukuin tosi huonosti. Mä en saanut unta ollenkaan alkuun ja sitten heräilin ihan koko ajan. Varmaan alkaa sellainen stressi painamaan loppusuoraan. Ajatellen, niin vähän mietityttää just se joki, että miten se on melottavissa, että onko se ihan täysin kuiva, kun tää on ihan kuiva tää koko ränni tässä, että tää on ihan niinku kävelemistä ja sitten noiden kamojen kanssa, niin se on moneen kertaan kävelemistä, niin vähän jännittää se joki nyt tässä vaiheessa jo. Ja meillä on sellainen tilanne, että me pitää tilata 2 päivää aikaisemmin meidän kuljetus tonne Munkelvaan Inreachille. Ja sitten ei oikein osaa niin sanoa, että milloin on se hetki, kun tilaa sen kuljetuksen ja kaikkea tällaista ja vähän sadetta luvattu ja tolleen, että fiilis on niinku silleen hyvä. Itselläkin niinku kondis on hyvä, ei kolota mihinkään tällä hetkelläkään. Okei, mä oon ottanut vähän särkylääkettä, mutta kuitenkin niin et kyllä tässä niinku ollaan valmiina taas uuteen päivään. Onko tää nyt joku 11 päivä putkeen ilman minkäänlaista taukoa, niin tai jotain sellaista, en mä ihan varma. Se mikä tässä on kuitenkin kiva, niin hyvä fiilis kuitenkin jotenkin, mä en tiedä miksi. Se on ehkä pakon sanelema asia, että ilman hyvää fiilistä, niin en tiedä mitä kävisi. It was 50 meters of paddling. There is kind of trail here.
Kind of. Taas mennään puskassa. Täysin kuivunut toi uoma tossa. Tän jälkeen itse asiassa ei päästä melomaan, vaan tulee semmonen aika korkea muuri meidän eteen. Tääkin näyttää siltä, että tässä on joskus ollut vettä. Hieno paikka sinänsä. Kauniit maisemat täällä kyllä. Tosi kauniit. It's not easy. Käytännössä tuossa aikamoinen jyrkänne tuonne järvelle. Mä annan kamoja Martinille ja sitten kuten kuvasta näkyy, niin päästään meloa silleen 25 metriä ja sit samanlainen paikka uudestaan. Ei se mitään. Hienot on maisemat. Sanoiks me jo? Kivaa hommaahan tää on. Kakkostyyppi hommaa. Kakkostyyppi kivaa. Kerrankin mä puhun kameralle niin, että te ette näe mun naamaa. Sitten tulee usein palautetta, että voisitko kuvata jotain muuta kuin omaa naamaa. Ja nyt kun mulla on kamera kytketty kypärään, niin te näette vaan maisemia. Joka on varmaan ihan kiva juttu. Jättäkää muuten kommenttia niin ylipäätään aina näistä videoista, koska niitä on kiva lukea. Ensinnäkin mä yleensä vastaan kaikille. Tai oikeastaan aina. Mut sit siitä on sikana hyötyy siitä niin sanotusta pöhinästä, koska sitten Tube tulkitsee, että nyt on ollut jotain sisältöä ja se alkaa sitten levittää sitä muillekin katsojille. It's secured. Yeah, slowly. Okay, stop. Yep. Let's try to go very slowly so it doesn't bang. Yeah. I take the rope. Yeah. Nothing left up there? I will double check, but I think so. Just a second. Nothing here. Okay. Watch out, it's very dangerous there. Yeah. How do you come here? I sat on my bum and I put my feet on the ledges. This one. Yeah.
but not like that. I was like sitting. Yeah, I understand. The best way. Good to be paddling again. 1 minute. Nyt ollaan päästy tuosta kanjonista eroon. Me mennään nyt ollaan tässä käytännössä viimeisellä järvellä. Ja tästä me aiotaan sitten kävellä tonne Vuontis-Lompalo-järvelle. Koska ei ole mitään järkeä jatkaa tätä kanjonia. Ihan liian aikaa vievää. Tässä menisi varmaan viikko vielä, jos me vedettäisiin loppuun. Niin. Lähdettiin kävelemään metsähalki Vuontis-Lompalolle 700 metriä. Noin matkaa. Ja 3 kantoa oli, mitä sitä nyt taas tulee? 5 kertaa 700 metriä. Laskekaa te. Mut mieluummin mä täällä kävelen kuin tuolla kanjonin pohjalla kivikoilla hyppimässä. Niin tää on ihan virkistävää vaihtelua. Pystyy laittaa kuitenkin kuivat sukat ja vaelluskengät jalkaan, niin tää on oikein jees vaihtelu. Alkoi ripottelee vettä tossa, syötiin lounassa äsken ja just ajoissa saatiin kuivana sapuskat naamaa ja nyt alkoi ripottelee vettä, mutta toivotaan ettei ylly kovin kovaksi sade. Ettei tarvitse kärsiä siinä mielessä, mutta tää on ollut kyllä ihan kunnon reissu. Tässä vaiheessa jo voi sanoa. I'm gonna make water when we're... Yeah. This is really, really muddy. I don't know. There's no point to go there. I will get stuck. Because I think it's really pain in the ass to go through the mud because it became quite soft. Full speed! No. Yeah. Yes. Today we are gonna eat Nutella straight from the jar. Yeah, I like that idea. I'm not able to speak proper English anymore. I'm just mumbling some words. Yeah, that's what I'm doing all the time. Carabiner case. Try to figure out. Löytyi leiripaikka tästä Vuontisjärviltä ja tää onkin hieno paikka. Tässä on sadekin loppu just, että ja hyvällä fiiliksellä jäätiin tähän. Niin. Täällä on koko järve kaikilla rannoilla tällaista hiekkarantaa, eli on kyllä upean näköistä. Se on ihan pakko mennä tänään uimaan ja peseytymään on ollut jonkun verran tullut hikoiltua. Rankkaa on ollut kuten on todettu tässä moneen kertaan. Tiedät, kyllästyttäkin jo tähän rankkuuteen, mutta tällainen video nyt tuli tällä kertaa. Ei ole mitään herkkuu, mutta toisaalta hyvällä fiiliksellä painetaan menemään. Ja näähän on sellaisia reissuja, mitä sitten
ensisijaisesti niin jälkeenpäin näitähän muistellaan sitten hienoina ja kovina reissuina. Huomenta vaan. Kauhean nätti aamu täällä Vuontisjärvellä. Ja sumunen aamu ja kello on 6 ja justiinsa tässä hyppäsin teltasta ulos ja vähän venyttelin. Mulla on pikkasen ehkä vasen polvi, silleen pikkasen kipeä, mutta ei oo mitään hälyttävää. Mä sain eilen viestiä, kun on pitkästä aikaa oli kännykkäyhteys niin Instagramin kautta. Woody's Wilderness, ottakaa tätä seurantaa, niin se oli ollut samalla reitillä. Aloitti tosin eri paikasta kuin me, mutta kuitenkin hän oli melannut eilen. Eli siis toissapäivänä backcraftilla ton Uutuanjoen, eli Munkelva, ja me ollaan mennyt samaan paikkaan, niin sain häneltä arvokasta tietoa. Se on tosi kuiva. Ensimmäiset 10 kilometriä on kuulemma todella vaativaa kaikilla muilla välineillä, paitsi backcraftilla, joka kelluu vähän enemmän siinä pinnassa. Niin et voi olla, että tästä päivästä tulee edelleen taas tosi rankka. Ainakin jos se 10 yritettäisiin päästä tänään. Ja sitten olisi silleen vähemmän stressiä huomiselle. Tänään on myöskin ehkä vähän semmonen luvattu pikkasen ehkä sadetta, kevyttä sadetta. Ei haittaa menoa. Nyt tässä aika pikapikaa vaan aamiaiset kaurapuurot nassukkaa ja lähdetään tonne kanootti odottaa jo tuolla malttamattomana, niin lähdetään painamaan taas. Lähdettiin liikkeelle ja kuten taisin mainita tossa, niin nyt lähdetään Uutuanjoelle, joka on sitten muuttuu Norjan puolella Munkelvajoeksi. Ja kuulemma rankkaa on, mutta me ollaan rankkoja kavereita, niin ei ole meille ongelma. Niin sillä lailla. Martin on siellä keulassa rauhallisena vielä toistaiseksi. Joo, matka jatkuu. Tervetuloa mukaan. Let's just walk to the Norway. Yeah. Just take your passport, we are in Norway soon. Yeah. It was a joke. Yeah. There will be an officer waiting for us. Yeah, I think so. Customs and... Do you have something to declare? Yeah. Yes. And Kumu Canyon is hell. security check also in the border. We have to throw all our gear to the machine, and it's quite small machine, so if we think about the Rautasenkuru and let's say 10 kilometers of Rautasenkuru, would you paddle 100 kilometers on lake instead? Yes. Oh yes, definitely. Yeah. Oh yeah. Yeah, I was also thinking about that 100 kilometers would be easier or equal. Less painful for sure. Yeah. Tultiin Norjan rajalle ja tässä on samalla myöskin poroaita. Ihan heti ei selvinnyt, mistä tästä mennään mistä tästä mennään läpi. Mä kokeilen. Noin siitä mennään. It's doable. Yeah, I think so. It'll be better, I think, if you get out. I am now in Norway. No.
Täällä Munkalvajoella on 4 vesiputousta. Ja niistä ensimmäinen, missä nyt ollaan, niin on niistä käsittääkseni kaikkein näyttävin. Laitettiin kanoottiparkkia mennä tiedustelemaan, mikä on homman nimi. Ja kannetaan kamat sit yli. Wow, toi on tämmönen kaksosainen putous. Se on ensin semmonen pienempi tuo kiven takana, se ei edes näy, mutta sitten se varsinainen vesiputous on tuo edempänä. Hienon näköinen. Mutta tietenkin nyt vähällä vedellä niin olisi varmaan näyttävämpi keväällä tätä. Tietenkin, mutta aika huikea kyllä. Huikea kyllä ihan näinkin, ettei ole mitään valittamista. Maybe we could line it or walk it. If we go slowly, I think it would be safe. Should we give it a try? Ohitetaan toista vesiputousta jo. Tää on ihan mahdotonta hommaa, kun ei pääse yhtään melomaan. Korkeintaan pääsee kävelemään joen pohjassa. Sekin tuntuu tosi nopealta tavalta edetä verrattuna tähän kantamiseen. Tuolla on vesiputous. Tuolta pitkältä joudutaan kantaa tavarat tänne toiselle puolelle. Tää on ihan ehdottomasti rankin reissu, mitä mä oon tehnyt koskaan. Tässä on ollut pari kertaa vähän silleen, jopa vähän hermokoetuksella. Mä meinaan vedin tähän tossa paikassa vedin lipat äsken kun tuli. Vähän kuraa vähän joka paikassa. Oh yeah. It was fun. Hello. We're the pirates of the Norwegian Vatsari. We're not in Vatsari anymore, huh? No. Okay, well. It's cold right now. It's the very first day of the expedition that it's like freezing cold. It's not gonna go under 0 tonight, but it will be like 4 or 5 degrees. And let me tell you guys at home, it's cold, really cold.
So first day that I'm wearing my beanie, my toque, and my Canadian jacket. So let's hope that I'll be able to sleep well tonight. Laitettiin leiri pystyyn ja jaksettu enää meloa ja turvallisuussyistäkin, niin pidetään vähän Ei todella keritty tänään sitten tonne puoleen väliin, niin oli tarkoitus ja huomenna tonne Jäämerelle, se jää yli huomiseen. Mutta kauniilla paikalla ollaan, niin kuin näkyy tuo takana. Pystyykö mä nyt jotenkin näyttää jokea? Siellä se näkyy, se kuivunut joki. Takana ollaan tällaisen kosken kohdalla tässä itse asiassa. Tuolla takana menee. Tässä muuten kävi sellainen juttu, että terveisiä vaan sinne. Mä en nyt valitettavasti muista nimiä, mutta 3 Backcraft henkilöä tuossa, 2 naista ja 1 mies, niin juteltiin pitkät pätkät tossa ja sitten kun meillä oli kaasu vähän loppu, niin saatiin teiltä purkillinen kaasua ja valtavat kiitokset siitä, niin ei tarvitse kiireessä sitten alkaa polttopuita miettimään tollaista, mutta joo. Me laitetaan täällä mennään telttaan nukkumaan ja aamulla matka jatkuu, niin nähdään taas. Moikka! Huomenta vaan pakkasaamu ja pakkasyö ollut, mutta taivas alkaa aukenemaan. Tässä oli kova sumu. Tuolta tulee sinistä taivasta, niin se on tosi kiva homma. Tosiaan esimerkiksi nämä melontakengät, niin nämä on ihan umpijäässä. Mukava laittaa nämä jalkaan, kun lähdetään liikkeelle. Sillä lailla. Nyt matka jatkuu tästä taas. Ja ei ole jaksanut oikein nyt kuvata silleen kunnolla nyt aamuisin ja iltaisin, kun tehdään tätä matkaa nyt tässä, niin kuvataan etupäässä tuossa kanootissa ja sillä viisiin, niin joo, matka jatkuu. Nyt on kyllä aivan uskomaton tämmönen aamusumu melo tässä. Ehkä vähän pikkasen enemmän vettäkin kuin eilen. Eli aika hyvä fiilis ja todella kaunista. Tosi kaunista ja sumu. Näkyy tonne mun taaksekin ja vaikka etupuolelle. Kattokaa nyt miten hieno. Ihan todella uskomattoman hieno fiilis. Ja sitten tää joki on niin kapea ja vesi on niin kirkasta. Me nähdään jokainen kala, jotka menee tuolta alhaalta ylöspäin. Ollaan nähty hirveän kokoisia taimenia. Mutta täällähän ei saa käsittääkseni norjalaisetkaan kalastaa, mutta ainakaan me, tai siis suomalaiset, tänne ei saa mitään lupia tietääkseni. Tultiin yhdelle vesiputoukselle todennäköisesti. Tuossa Martti lähti tsekkaamaan sitä ja tässä on tää korkea kukkula mun selän takana, mikä me... Tuo on tämmönen niinku mutka tossa, semmonen hevosenkenkä, mikä me ehkä ylitetään ton kukkulan kautta, jos se on tosiaan toi näytti korkeuskäyret siltä, että saattaisi olla vesiputous. Yeah, okay. So the trail is just a bit further and it goes left.
Yeah, okay. Yeah, it's a long rapid. Yleensä yrittää aina nähdä asioissa hyvät ja huonot puolet, niin täytyy sanoa, että nuo kivet täällä, niin ne on tosi liukkaita. Pyöreitä, muljuvia, liukkaita, leväisiä kiviä. Niin ne on liukkaat kengälle, mutta ne on auttanut meitä kyllä tämän kanootin kanssa menemään aika hyvin, koska kanootti liukuu niiden päällä. Jossain vaiheessa kanootin omistaja teki päätöksen, että ei tarvi varoa. Ohitetaan yksi tällainen koskipätkä, joka on täynnä kiviä, isoja kiviä. Ei tätä nyt ehkä vesiputoukseksi voisi sanoa, mutta vähän jotain sinne päin. Ja mun tietojen mukaan tää pitäisi olla viimeinen tällainen kantopätkä. Todennäköisesti joudutaan kävelemään taluttaa kanottiin, mutta jos mun tiedot pitää paikkansa, niin tää pitäisi olla viimeinen kantopätkä. It's a tree. Siellä on ensimmäiset sähköjohdot, nähdään 20 päivää tuossa yläpuolella. Ollaan tosiaan tullut sivistykseen ja autojen äänetkin itse asiassa kuulee, kun tarkkaan kuuntelee. Hyvä reissu! No tässähän tapahtui tämmönen yllätyskäänne siis, että me ollaan perillä jo Munkelmassa. Joo, toi niinku oleellisesti helpottu toi joki. Mehän me oltiin kuin raketti tuossa niinku loppuvaiheessa. Että pieni yllätyskäänne tähän hommaan. Taas kannetaan kamoja, mutta me kannetaankin niitä parkkipaikalle. Saavuttiin nimittäin Munkelmaa. Reissu alkaa olemaan takanapäin siinä sinänsä, mutta kyyti meille tulee vasta huomenna. Me ilmoitettiin tästä saapumisesta vähän myöhään, kun me ei oltu varmoja, miten tää homma etenee, kun eilinen tuntui sen verran rankalta. Mutta tää päivä olikin, tuo loppupätkä, niin olikin kohtalaisen helppoa melontaa. Niin
viimeistä kertaa kannetaan tavaroita. Ja laitetaan vielä viimeisen kerran teltat pystyyn. That was amazing. Thank you. Oh, fuck. Oh, man. That was a big trip. Yeah. Definitely the hardest of my life. For me. How did the canoe survive? The canoe took a beating, but I mean, Nothing major. it's still in good condition. It hit so many rocks. Here. Not bad. I mean, T4 Mix did the job thanks to SKF. Can you tell the viewers who sells this in Finland? Barren Water in near Helsinki. Is it Vanta? Sipo. Sipo. So thank you so much, Barren Water. I mean, your help, your support, we're really grateful. So thank you. Thank you, Harry and Bjorn. Yeah. There was no way we could have been able to take care of the canoe. So many portages, so many low water rapids. It was so dry. I mean, there was no water in the rivers. So, and we were exhausted, tired. So, Yeah. pulling the canoe on rocks was just the thing to do. I mean, from my perspective. How would you sum up our trip? Lovely, hard, and the trip of a lifetime. I mean, it started on Lemmenjoki River, and then the Jutuanjoki, if I pronounce it well, then the mighty Lake Inari, and after a series of lakes and some streams, rivers, and we got to Vatsari, and we became the pirates of Vatsari. And we went to the canyon, the Hell Canyon. It's how do you say it again? Routasen kuru. Rautasenkuru, also known as the Hell Canyon. It was so hard. I mean, the hardest portages of my life, and I've done a lot of portages in my life. And finally, we crossed the border, and we got to Norway. My first time in Norway was just a fence in the river. It was funny to just go underneath it. And then finally the Munkelva River, which was really hard at the beginning, like 4 falls to portage, a lot of cliffs, super nice waterfalls. And we were lucky. For the last maybe 8 kilometers, there was some water left in the river, so we were able to get here. But at some point in the expedition, we didn't know if we would be able to get here, because it's one of the warmest and driest summer of all time in Lapland, Finland, and also Norway, I think. So it went well, and I had the privilege and the opportunity to do the expedition with Antti Vetanaranta, so the guy behind the camera. So I would like to thank him and also his family for letting him go for like 3 weeks. Our expedition was 21 days. So I know, I mean, when you have kids at home, it's a long time away from home. So thank you to Antti's family. Yeah. Oh no, thank you. Vähän sanattomaksi vetää. Oli aikamoinen reissu. Äkkiä laskettuna me melottiin, tai oikeastaan voi sanoa kuljettiin 360 kilometriä sisältäen melomisen, ja sitten kaikki ne tavaroiden kantamiset, joita me arvioitiin tuossa äsken, että niitä oli noin 40 kappaletta. Eli ei päästy ihan helpolla, ja mä oon itteeni tosi tyytyväinen siinä mielessä, että
tässä vaiheessa kuitenkin voi todeta, että ollaan saavutettu tää homma. Me elottiin Lemmenjoelta Jäämerelle. Käytännössä ihan Jäämerelle me ei pystytty meloa, koska siellä on niin paljon kiviä, että sinne ei pääse. Eikä jaksettu kantaa niin kuin vaan kuvan vuoksi niitä tavaroita sinne enää viimeistä kertaa. Mutta ei voi muuta kuin kiittää teitä kaikkia katsojia, jotka olette tämän videosarjan ja videon kattonut alusta loppuun asti. Ja kaikkia teitä, en saa nyt päähän nimiä, mutta teitä on moni. Kyllä te tiedätte, ketä te olette, jotka aina kommentoitte näitä videoita. Ja mä yritän aina myös vastata teille, koska teitä vartenhan mä näitä videoita teen. Suuret kiitokset myös videosarjan sponsoreille partioita Dick Johnson, X-Wander ja Bearet Water. Ihan suoraan sanottuna, tätä videoa ja tätä reissua ei ole olemassakaan ilman teitä, koska tässä oli taloudellisia panostuksia jo ilman teitä. Tämä homma ei olisi toteutunut ollenkaan. Eli suuret kiitokset sinne. Ei kai tässä muuta. Normaalit loppusanat. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!